Kristian ei anna mun lopettaa tätä podcastia. Mä haluan mennä nukkuun, bro. Meidän pitää vielä vähän puhua pyöräretkestä. Sulla on liikaa. Mä oon puhunut Suomen kävelystä, Sri Lankan kävelystä. Ja nyt tää on meidän kolmas jakso yhdessä, niin totta kai mun pitää vähän mainita tuossa pyöräretkestä. Of course. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Vision podcastia. Khan Vision podcastissa me jaetaan mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia. Tänään mulla on vieraana Kristian. Kristian on tehnyt vähän kaikkea. Kävellyt Suomen läpi, kävellyt Sri Lankan läpi. Ja tässä podcastissa Kristian kertoo muista henkilökohtaisista projekteista. Jää ihmeessä kuuntelemaan. Nyt ei tarvi enää taputella. Joo. Kaikki taputtelut on taputeltu. No niin. Tai miten tää menee. Joo. Koska mä oon vaihtanut tätä softan, millä mä editoin mun videoita. Mä käytän nyt Premiere Pro. Joo. Ootko sä käyttänyt Premiere Pro? Tai mitä sä käytät? Okei. Okay. No sit sä oot kunnon wizard. Ehkä jotain sen tyylistä. Mut tosiaan, tänään meillä on vieraana the one and only Kristian. Tervetuloa. Kiitos. Maailman ympäri kävelijä. Ei vielä, mutta ehkä joku päivä. Joo, kiitos. Mutta kiva, kun tulit käymään ja mä oon ottanut innoillaan. Sä oot yksi mun lemppari äijistä. Kiitos. Kiva. Mitä sulle kuuluu? Hyvää kuuluu. Mä oon ollut aika kiireinen. En mä oikeesti ole kiireinen. Mulla ei ole mitään semmoista päivittäistä niin kuin aikataulut. Mun pitää tehdä näin ja näin jutut. Et mulla on mun omat aikataulut, niin niiden kanssa on tavallaan ollut kiireinen, kun mä teen noita mun kielivihkoja, mistä me ollaan aiemminkin vähän juteltu. Yeah. Niin, niitä mä teen joka päivä, mutta aikataulut on silleen aika vapaat. Mä saatan herätä joskus 10-11 aikaa. Sitten mä teen ehkä vielä sängyssä siinä alussa tunnin kaksi, käyn aamiaisella, pelaan siskon kanssa Unoa, se on aamiaista ja sitten sen jälkeen menen alakertaan. Sitten mä teen niinku hommia koneella pari tuntia, syön, teen taas hommia, katon ehkä Netflixiä, illalla käyn kävelyllä siskon kanssa, sitten taas ehkä vähän hommia iltapalan jälkeen. Ja voi olla, että mä teen vielä 12 aikaa tai joinakin päivin on mennyt jopa 2-3, mutta yleensä mä saatan 12 jälkeen olla vaan silleen, että mä katson jotain Netflixistä tai googlailen Wikipediassa tai jänniä juttuja liittyen johonkin kieliin tai johonkin. Niin kuin kasvatan mun omaa semmoista asiantuntijuutta ja ihan vaan sen takia, että niin kuin kielet ja tommoset jutut on vaan mun semmoinen intohimo ja tavallaan pakko mieleen. Mun on vaan pakko tehdä. Mun saattaa olla, että mä saatan keskellä yötä yhden kahden aikaa. Mä alan niin kuin Google tai Wikipediasta etsiä tietoa jostain Pohjois-Suomesta tai jostain bengalin kielestä tai mistä tahansa ja niin kuin lukee huvikseen. Ja yleensä mä luen sen saman artikkelin usealla eri kielellä. Niillä kaikki kieli, mitä mä osaan niin kuin lukea. Onko ne tekstit kuitenkin samoja asioita? Tai sinne ei ole. Sehän vaihtelee, että kuinka paljon. Joskin saattaa olla, esimerkiksi saksaksi saattaa olla tosi pitkä artikkeli, sitten saattaa olla viroksi, se on semmoinen tämmöinen lyhyt pari lausetta. Vaihtelee tosi paljon. Jep. Niin mä mietinkin just sitä. Sen takia niin kuin englanninkieliset tai saksankieliset tai silleen, että mitä laajempi se kieli on tai mitä enemmän niitä käyttäjiä on tai asiantuntijoita löytyy sillä kielellä, niistä parempaa tietoa. Joo, mutta mulla on se, että mä vältän lukemista suomeksi ja englanniksi, kun ne on mun, ne on mun vahvimmat kielet. Mä oon silleen, että ei, mä luen vaan niille mun heikoimmille kielille, koitan niinku tankata tietoa, mikä muutenkin kiinnostaa mua, että oppii sitä sanastoa ja tälleen. Mä oon kiinnostunut tosi paljon ihmisten rutiineista, että mä oon itse niinku vaihtanut, mä oon kuin uusi mies noin. Kaksi päivää herännyt vähän aikaisemmin. Joo. Mä oon uusi mies, tiedätkö? Niin. Uusi minä. Näin. Mut siis mua kiinnostaa tosi paljon niin kuin ihmisten päivärutiinit. Sä menet about 12 aikaa nukkuun. Ei. Silloin mä yleensä lopetan työt yleensä. Okay. Et mä menen 2-3 aikaa nukkumaan. Mä yritän mennä silleen, että yhden aikaa mä alkaisin nukkua, mut en mä yleensä malta. Löytyy jotain jännää, sit se menee helposti 2-3 asti. Joo. Ja
monen päivän on silleen, että mä oon vaan kotona, teen noita omia projekteja. Mutta sitten saattaa tulla jotain juttuja. Niin kuin nyt me oltiin sovittu tälle päivälle tämä podcasti, niin sitten mä tuun tänne ja tämän jälkeen mä menen itse asiassa tapaamaan vielä mun tätä Hollantivihon oikolukijaa. Mä annan sille, niin kuin maksan sen palkan ja annan sille kans yhden mun tuotteista, kun se opiskelee itse suomea. Se on niin kuin tullut Suomeen. Mä en tiedä mitä kautta, mutta sillä on kuitenkin suomalainen mies, niin se haluaa opetella paremmin suomea, niin mä annan niin kuin rahaa plus sitten tämmöisen mun yhden omista tuotteista. Ja se niin kuin oikoluki tämän Hollanti-tuotteen, niin että tässä on vähän kaikenlaista tämmöistä. Mennään kohta tuohon language book tai sun noihin kirjoihin, mitä ne on, joo, mikä niiden tarkoitus on ja mitä niillä tehdään. Mutta ennen tätä mä haluan vielä neilaa ton sun rytmin. Tai silleen, että kun monesti mä ymmärrän, että ihmiset, no sanotaan näin, että maailma on luotu niille aamuihmisille, tai jotka pystyy herää aamulla, ne pärjää paremmin. Tai ei ne pärjää paremmin, vaan niillä on helpompaa. Vihaa aamui. Mäkin vihaan, mutta tiedätkö mitä Jeesus sanoi, että sun pitää rakastaa sitä, mitä sä vihaat. Tai, no mut anyway, don't on that. Mut siis mun pointti vaan siinä, että mä huomaan, mä itse sanoisin, että mä oon iltaihmisiä. Tai en mä tiedä, onko mä, koska mä oon nyt totutellut uuteen tapaan. Ja muutos on vaikeeta, mutta se on tosi palkitsevaa. Ymmärrätkö, mä meinaan? Tästä tapauksessa mä en ole aamuihminen. Vaan koska monet suurmiehet tai tämmöiset niin kuin mediassa esitetään, että herää viideltä ja bla bla bla, ole tuottavampi. Mutta mitä hittoa? Mä tykkään herää myöhään. Ja kun mä lasken mielessäni, niin kuinka tehokas mä oon päivän aika, mä oon saanut tehty ihan hitosti juttuja, niin ja mietin, että ei, mä en ole aamuihminen, en tule herää aamu. Ja mä oon samaa mieltä sunkaan siitä, että ei pidä. Jos sä pystyt niinku elämään hyvän elämän silleen ja sä saat tehtyä kaikki sun asiat, mitä sun pitää hoitaa ja ehkä vähän ekstraa, niin by all means, että sä nukut silloin, kun tuntuu hyvältä. Joo. Suomi on vapaa maa. Muistatko, kun sä olet lapsi ja sitten joku sanoo jotain? Muista. Suomi on vapaa maa. Tai sitten toinen on faijalla haulikko. Joo. Mä älyin, mikä toi juttu oli silleen. Tota mä en kuulu. No sä et asunut täällä idässä. Asut vai? Ja sit sä asut paremmilla puolella. Vuosaaressa, kun on tullut Mellunmäessä. Kaikissa mä asuin lapsena. Joo. Mun isoveli on yläasteella. Sitten joku on silleen, mun isoveli on lukiossa. Mut silloin, kun sä olit 3-4V, niin se oli tosi pelottava asia. Okei, noita mä ehkä kuullut, joo. Mut joo. Miten sä näet sun rytmi? Sun mielestä se on ihan fine. Tää on hemmetin hyvä rytmi. Toimii mulla. Toimii sulla. Okei, no ei siinä mitään. Mä itse yritän niinku muuttaa, vaan sen takia, koska mulla on iltaduuni, mä oon vaihtanut niinku duunin, niin sit jos mä herään myöhään, mulla alkaa duuni niinku yhdeltä tai 1:30 ja sit loppuu 9. Jos mä herään 12 tai sanotaan 11, niin mä en tee mitään muuta mun elämällä kuin, että mä oon vaan duunissa. Joo. Niin sen takia, kun ennen kuin mä menin siihen työpaikkaan, mä tiesin, että tämä on tietoinen valinta, niin mä oon silleen, että hei, jos mä haluan oikeasti elää tätä elämää silleen, että mä teen oikeasti mun omia juttuja, niin mun pitää alkaa herää aikaisemmin. Ja se alkoi siitä, että mä aloitin herää 8, sitten 7:30, sitten 7:00, sitten 6:30, sitten 6:00, sitten niin kuin siitä. Mutta mä en mitenkään silleen, niin kuin I don't beat myself up, että jos mä herään nyt joku päivä, tiedätkö, mä herään 9:00. Niin ei se ole siinä. Tai siis en mä silleen niin kuin oot silleen, vitsi, mä oon huono äijä, tiedätkö, ala läpsi itteni tai tälleen. Mut siinä on myös se, että vaikka mä herään 5:00, niin se voi olla, että yksi niin kuin tunnin mä vaan istun, juon kahvia, juon vettä ja katon YouTubea. Niin se eka tunti menee siinä, että mä vaan istun tälleen. Ja eli tavallaan se voisit herätä myöhemmin. Mä voisin, mutta mä tykkään myös, mä nautin siitä YouTube-ajasta. Mutta mikä siinä on? Mä en mitenkään yritä myydä tätä ajatusta sulle. Mä vaan kerron mun omia experience tässä. En ei ostakaan mitään, mutta voi kertoa. Voit silti kertoa. Niin mikä siinä on? Tiedätkö, aamulla ketään ei herätä, sun vaimo nukkuu, kaikki friendit nukkuu, tai yleisesti.
ketään ei lähetä sulle viestiä, ketään ei tee mitään. Sulla on niinku semmoinen tyyni aika, sun aika, sun oma aika, tiedätkö, milloin sä voit tehdä just sitä, mitä sä haluut. Ja keskittyy siihen. Mikään ei niinku häiritse sua. Tai näin mä koen aina okay. henkilökohtaisesti. Mä sanoin, että hei, nyt mä pääsen tekemään just tuon. Mutsi ei soita, fai ei soita, broidi ei soita. Tiedätkö, kaverit ei lähettele viestejä. Ei silleen, että mä vihaisin sitä, mutta monesti mä huomaan, että kun mä oon tekemässä jotain, sit jos mun vaikka vaimo silleen, että hei, voit sä tehdä tämän, niin mun ajatus katkee. Ja silloin mun flow katkee ja mä huomaan, että mä en pysty keskittymään samalla tavalla. Niin sen takia mä huomasin, että, tai mä oon tässä nyt huomannut, että tää on super, super aika. Your thoughts on that. Okei, no hyvä, toimii sulla. Mulla on vähän eri. Mä asun vanhempien luon tällä hetkellä jouluun asti, sit mä muutan. Mut ei mua kukaan häiritse. Ei mulle kauheasti kukaan soita ja vanhemmat ja sisko on yläkerrassa. Näen ne siellä. Niin mulla on aika semmonen hyvä työrauha. No väli tulee aina itse asiassa puhelu, no ei nyt kauhean usein, mutta joinakin viikkoina, joinakin päivinä yhä kuljetusfirmalta, keille mä oon tehnyt keikkahommia, että hei, tänään tarttis nopeasti työntekijää. Mutta mulla on ollut nämä mun omat projektit, niin mä en ole pystynyt. Mutta nyt loppuvuoden mä aion kyllä tehdä noitkin keikkoja. Mutta mulla ei kauheasti ei ole semmoista, kun ymmärrän, että se on eri tilanne, jos on niinku palkkatöissä. Niin on erilaisia niitä vastuita. Mutta mulla se on, että mulla on tämä mun kielivihkoprojekti. Mulla on tämä Ikigai-puhujatoimisto kautta markkinointitoimisto, miten se nyt sanois Jamesin kanssa. Shout out, James, tuu tänne puhuu. Joo. Sun tää connectaa se äijä tänne. No siis me itse asiassa me viime viikolla tehtiin yksi videojuttu meillä. Ja mä sanoin sille, että hei, että mulla on sunnuntai muttakin podcast, että tehtäisikö jossain vaiheessa, mennäis niinku kolmisteen juttelee. Kun meillä on niinku paljon yhteisiä isoja projekteja liittyen niinku tähän meidän yhteiseen yritykseen ja myös näihin matkoihin liittyen. Yeah. Että James aikoo kyllä lähteä jollekin mun noille reissulle mukaan. Sitten olisi kyllä tosi hyvä. Joo, että se sanoi, että joo, ihmeessä voisi lähteä mukaan, mutta nyt se oli vaan mökillä tänään, että se olisi muuten ehkä tullut tänäänkin silleen mukaan hengaamaan. Nice. Niin se itse ehdotti, että hei, mitäs... I mean, hey James, jos sä katsot tätä, please, tuu tänne. Like, it's ei, siis se oli jo itse, että hei, tehdään ennen joulua tässä loppuvuoden aikana vielä. Kyllä me ehditään. Kyllä mä uskon, että me ehditään. I mean, Jamesille mä teen poikkeuksen, tiedätkö? Joo. Mä en yleensä tee poikkeuksia, mutta hänelle mä voisin tehdä noin. Mutta siis totta kai tervetuloa ja mä mielellään halusin kuunnella, että et hän on käynyt kuitenkin läpi niin kuin tietynlaisia muutoksia niin kuin monessa eri asiassa. Joo, monessa, niin että mä haluan kuulla, mikä sai hänet muuttamaan. Ja ylipäätään se on tosi mielenkiintoinen kaveri. Ja tosi isossa osassa ollut suomalaista niin kuin popkulttuuria tietyn tapaa. On 2010-luvun semmoinen iso semmoinen. Semmoinen, miten sitä kutsutaan? Ilmiö. Ilmiö. Mutta mennään, eli sulla on toi knowledge book, language kielivihko, book. Kielivihko. Ja sitten sulla on ikigai. Joo. Ja sitten sulla on noit matkoja, mitä sä teet. Tai suunnittelet ja toteutat sitten sen mukaan. Ja sitten lisäksi satunnaiset kuvauskeikat, että mä oon tehnyt silloin tällöin muutamille yrityksille, yksityisille. Sille tosi, tosi randomisti silleen. Ja käykää tsekkaa itse asiassa Christianin Instagramiin, mun mielestä tosi siistejä kuvia. Joo, kiitos. Tälleen niin kuin amatöörivalokuva. mä fiilaan, mä tykkään sun. Mä sanoin rehellisesti, sun ei tarvi silleen sanoa, mitä mieltä sä oot mun kuvauksissa. Ne on vähän eri genrejä kuitenkin. No ne videot, mitä mä oon nähnyt, on ainakin hyvin tehty. Varsinkin se viimeinen musavideo. Mä unohdin sen. Joo, sano vaan. Koska mulle ei enää ole ehkä semmoista kärsivällisyyttä editoida pitkiä videoita. Tai semmoista, niinku, siinä musavideossa pitää niinku jokainen millisekunti käydä läpi. Jep. Ja silloin, kun mä aloitin kuvaamaan, niin mä aloitin itse asiassa videokuvauksen ennen kuin mä aloitin still-kuvauksen, niin oi vitsi, kyllä mä siinä alussa panostin paljon, mutta nyt mä en ole viimeisen vuoden kahden aikana jaksanut sillä samalla tavalla niin kuin hio
niitä yksityiskohtia. Mä muutenkin videokuvauksessa siirtynyt itse siihen, että mä, kun mulla on kaksi kanavaa, toisen mä teen kieliin liittyen, toisen mä teen matkailuun liittyen. Et mä oon päättänyt, että mulla on semmoiset yksinkertaiset niin kuin segmentit tai tuotteet. Template, tai semmoinen pohja, että minkä, millä mä niin kuin editoin. Niin mun mielestä toi on kyllä, kyllä sä osaat hyvin tehdä videota ainakin. Mun pitää sanoa tähän ensinnäkin, että me tehtiin yhdessä tää Kimi Lindroosin kanssa, eli a.k.a. Prod by Roos. Mä käytän Kimin biittejä tässä mun podcastissa, jos mä teen vlogeja, mä käytän hänen biittejä kanssa siinä. Mm. Eli me tehtiin yhdessä se. Kimi oli enemmän siinä editointipuolessa, että mulla oli ohjaus ja kuvaus. No, joka tapauksessa. Joo, mutta meillä on hyvä niinku tiimihenki ja Kimi on niinku loistava äijä. Ja sen kanssa niin mukava tehdä duunia, tietysti. Kimi on niin tietysti semmoinen humble guy, hardworking guy, ja se niinku, tietysti me sanotaan suoraan asiat. Joo. Ja kummalkaan ei silleen egootuu siihen, tietysti, että, niin kuin, että miksi sä sanot tolleen, niin mun pitää päästä tähän, tietysti, että tekee näitä muutoksia, mun pitää. Vai me ollaan silleen, että hei, miten me saadaan tästä mahdollisimman hyvä? No toi on hyvä. Te olette hyvä tiimi selkeästi. Jep, ja siis mä toivon, että mä pääsen tekemään lisää hommia. Nyt katsotaan, tulos ehkä toinen musavideo. Joo, mä en mutta, älä kerro kellekään. Mutta sä olit sanomassa, mennään takaisin siihen aiheeseen, että sulla oli niinku, sä olit puhumassa, sulla on kaksi YouTube-kanavaa ja mitä me oltiin puhumassa siitä? Että sulla on tietty template, mitä sä seuraat, kun sä editoit. No, puhuttiin näistä, että mitä kaikkea mä teen tavallaan niinku työkseni ja mitä projekteja mulla on meneillään. Sä teet kuitenkin valokuvausta niinku harrastuksena. No, se on niinku mun yksi intohimo, että mä teen niinku sitä ihan sen, siksi, kun se on mun intohimo, kiinnostaa. Mut kyllä mä aion sitten tehdä semmoisen, mistä mä tuun tulevaisuudessa saamaan ehkä enemmän rahaa myös. Mutta mun semmonen suunnitelma on, että mun nämä kielivihot tuottaa mulle sen suurimman osa elannosta. Sitten tää mun ja Jamesin yritys, että me välitetään tavallaan meidän tuttujen puhumiskeikkoja ja myös meidän omia. Niin tavoitteena, että itsekin tulee saamaan enemmän keikkoja tulevaisuudessa. Ja sitten nämä valokuvausjutut olisi semmoisia, että mun ei tarvitse ottaa kaikki ihan jokaista keikkaa, kun siellä tulisi tosi paljon semmoista tosi kuivaa settiä, kun kaverit, jotka on kuvaajia, niin joutuu tekemään paljon semmoisia yrityksille semmoisia ihan perushaastatteluja ja muita, mitkä mä mietin, että oikeasti mä en jaksa semmoista kuivaa settiä, että mä voisin valita ne kaikkein mielenkiintoisimmat. Ja todennäköisesti en ottaisi kauheasti videokuvaus, että paitsi jos se liittyy jotenkin droneihin ja semmoinen, mikä on mun osaamisaluetta. Mutta still-kuvauksesta kyllä mä niinku suunnittelen, että mä menen siihen suuntaan, että mä saisin 1-2 keikkaa ja sitten, että niistäkin saisi semmoisen ihan hyvän summan. Sen takia mä yritän kehittää mun osaamista. Ja mä oon kanssa valinnut semmoset valokuvauksen lajit, missä mä olisin tosi hyvä. Mä en tiedä, ootko nähnyt mun niitä valotuubeilla tehtyjä kuvia? Oon nähnyt, siinä joku henkilö ja se tekee jotain. Niin, ja ne on mun mielestä tosi taiteellisia. Mä arvostan tosi paljon. Mä ymmärrän, mitä sä yrität tehdä sitä, ja mun mielestä on tosi niin kuin visuaalisesti mielenkiintoista katsoa. Siitä mä nautin, niin mä haluaisin sitä tehdä enemmän, kehittyä siinä, saada asiakkaita, jotka maksaa. Ja sit muutama muu valokuvauksen laji, semmonen, niin kuin, mitä ihan sanoisin. No ruokakuvaus oli kiva, mä tein yhdelle armenialaisen ravintolle, kun me saatiin syödä lopuksi kaikki ruoat. Tämä on mielenkiintoista, tuosta ruokakuvauksesta tuli mieleen, että et jotkut isommat tuotantoyhtiöt, jotka niinku tekee noita kuvauksia, ne edes käytä niinku oikeat ruokia siinä välttämättä. Joo, mä katsoin videot, kun mä valmistauduin, että ne edes käytä oikein, että ne feikkaa kaiken suunnilleen. Mä oon ehkä menossa kuvaa mun Broidi avaa lounasravintolan, Guns Catering, Se on sitten bangladesilaiset. Se on bangladesilaiset, suomalaiset, kaikkea niin kuin siltä väliltä. Että tosi hyvää ruokaa. Joo. Ja
mä vaan mietin siinä, että kun mä menen vähän ehkä ottaa kuvia sille, niin kuin ihan, niin että mitenköhän kannattaisi, onko sulla mitään vinkkejä, miten saa hyvät ruokakuvat, tai ylipäätänsä, jos on ihmisiä, joita kiinnostaa ottaa hyviä, tiedätkö, ruokakuvia. No jos pitää pari yksinkertaista vinkkiä, niin luonnonvalossa, lähellä ikkunoita, että se ikkuna tulee, että se valo tulee niin kuin sivusta, että ja niin kuin tässä tapauksessa niin kuin tuolta suunnasta, sit kuvaan niin kuin tästä. Ainakin ne tutorialit muut, mitä mä katoin, niin jos pitää antaa yksi semmoinen, niin, niin tästäkin voisi tehdä... Niin kymmenen, riippuu, kuinka sisälle menee. Joo, tästäkin voisi tehdä 10 tunnin tutorialia, joo, mitä kaikki ottaa. Ehkä silleen, niin kuin, mikä kuvauksessa ylipäätänsä on, kun kummatkin meitä kiinnostaa kuvauksessa, tai kuvaaminen ylipäätänsä, niin mun mielestä kuvaus on tosi yksinkertaista, että kuinka moniulottisemman... mitä enemmän sä pystyt luoda sitä moniulottuvuutta, 3D-efektiä, joo, niin sitä parempi se kuva yleensä on. Mm. Ja sitten yksi niistä asioista, että jos valo tulee täältä ja tuossa on varjo, niin se luo sitä 3D-efektiä siihen. Tai sitten niin kuin, jotain linjoja, jotka menee johonkin suuntaan tai tällaiset. Noin pienillä asioilla. Mä itse henkilökohtaisesti mä en pidä itteni mitenkään pro kuvaajana tai tällaisena. Mä oon tämmönen vaan harrastelija. En mä edes tiedä kaikkia asioita, mutta mä vaan teen. Joo, mullakin paljon vielä opittavaa. Ja mä haluan myös kokeilla uudenlaisia valokuvauksen lajeja, mutta mä oon nyt valinnut sit muutamia semmosia, että mä oon päättänyt, että okei. Että noin mä terotan niin kuin ne keihään kärjiksi itselläni. Jep. Et sä oot silleen, että okei, sä oot fudispelaaja ja sä tiedät, että okei, mä saan 3 tyylillä tähän maaliin ja mä haluan olla paras näissä 3 tyylissä tai 2 tyylissä. Joo, tai mielu... ehkä mun, mä oon valinnut, mikä on se ykkönen, se olisi ehkä noin valotuubijutut, kun mä oon huomannut, että Suomessa ei kauheasti ole sen tyyppistä. Mm. Ja maailmalla muutenkaan ei ole kauheasti, jotka tekee sitä. Sen lisäksi se äijä, joka on niinku tehnyt siitä niinku ison jutun, niin mä mietin, että okei, toi kiinnostaa mua tosi paljon, että mä haluan tässä tulla tosi hyvä. Sitten on muit juttui. Niin kuin, no maisemankuvaukset ja muut on enimmäkseen ehkä omaksi huviksi, koska siinä on vähän vaikeampi saada asiakkaita. Pitäisi saada oma Instagram tai joku kasvatettu isommaksi, että sitten tietenkin niistä maisemankuvista ja muista voisi saada itsekin enemmän niin kuin elantoa. Mutta tässä vaiheessa se on ihan vaan niin kuin oma harrastus. Mutta on hyvä, että tietää, että mitä haluaa. Ja tietää sen tietyn asian. On parempi olla niin kuin ekspertti yhdessä asiassa kuin semmoinen noviisi viidessä asiassa. Niin, joo. Ja mäkin mietin sitä, että se on ehkä hyvä miettiä, että, okay, että missä se raha on, mistä saisi rahaa niin kuin valokuvauksessa. Se on yleensä jossain ruoka, muotikuvaus, missä niin kuin markkinoidaan jotain tuotteita. Sitten on... Tai miettii sitä... liittyen omiin kiinnostuksiin, että mitä itse kiinnostaa tehdä. Että okei, teekö mä näitä juttuja omaksi huviksi ja sitten näitä juttuja mä teen omaksi huviksi, mutta myös sen takia, että näistä voisi saada sitten elantoa. Mm. Että mä en ehkä tee semmoista, mikä ei ollenkaan kiinnosta, ihan vaan sen takia, että saisi rahaa. Niin, et siihen mä en lähde. Jos teet jotain sellaista, mikä on niinku vastenmielistä, ja mä tiedän, kuinka hyvää siitä tulee. Niin, mutta aika monet joutuu tekemään sitä kuitenkin nykymaailmassa. Koska niin pitää maksaa laskut, pitää saada ruokaa ostettua ja siis tälleen. Itse asiassa mä olin... Niin, no mä voin samaistua, että ollut töissä, missä joutuu tehdä asioita, mitä ehkä kiinnostaisi tehdä. Ja jotenkin ei kiinnostunut mikään sen jälkeen. Niin kuin duunin jälkeinen elämäkään ei kiinnostunut hirveästi, kun joutui tehdä sellaisia asioita. Mm. Kaikki willpower ja kaikki motivaatio. Joo, että sä on vedetty ihan loppuun. Se imee niin kuin elämän ilon. Kyllä, kyllä mä ymmärrän. Kyllä. Joo. Ja nyt kun mä oon vaihtanut uudessa paikassa duuniin, niin I'm all so motivated, man. Joo. Toivottavasti tää pysyy niin kuin pitkään. Eikä joo, vaan toivottavasti. Päivän tietä jumpia, sit se loppuu siihen. Toivottavasti. Ollaan puhuttu paljon näistä valokuvauksista ja sun muista hommista, mutta me koko ajan vaan skipataan tää yksi kohta, koska mä haluan puhua tästä. Mä haluan antaa tälle oman kunniansa tai oma segmentti niin sanotusti. Joo. Mikä on sun toi kielikirja, kielivihko? Eikö se ole kielivihko? No, kielivihko. Mikä on se tämän tuotteen oikea nimi? Language book? No siis tää mun ensimmäinen tuote oli Ultimate Language Notebook, ja sen jälkeen mä oon siitä tehnyt muita versioita,
useille eri kielille, että mulla on niinku tällä hetkellä 17 tuotetta. Ja uuteen vuoteen mennessä mulla on lähellä 30. Okay. Eli lyhyesti sanottuna tää on yksi semmonen vihko, johon sä saat kerättyä kaiken tärkeimmän sanaston sun kohdekielestä. Ja mä oon suunnitellut sen niin, että siihen mahtuu maksimissaan 5-6 000 tärkeintä sanaa. Ja mä kehitin sen itteeni varten aluksi, koska mulla on niin monta kieltä, mitä mä opiskelen. Ja mä aloin miettiä, että vitsi, kun mulla on niin paljon näitä tekstikirjoja, harjoituskirjoja, kielioppikirjoja, tyhjiä vihkoja, missä on randomisti eri tehtäviä ja muita, ja on appeja, mitä mä käytän eri kieliä. Et se mun tieto on niin, niin silleen hajautettu eri paikkoihin. Niin mä aloin miettiä, että mä haluaisin, että mulla on yksi, missä on tiivistetty kaikki tärkein sanasto. Eli sä etit semmoista cheat codea, että miten mä opin tämän kielen cheat mahdollisimman codea. Nopeasti. En mahdollisimman nopeasti. Se okei. Okay. Ei silleen, okay. Vaan se, että miten mä saan sen siitä tehokkaampaa, ja että kun sä oot vuosia opiskellut, että olisi yksi paikka, mistä voit selata, että mä osaan nää, koska nyt se on silleen, että sä mietit, että joo, että mitähän mä nyt osaan. Sitten sun pitäisi niinku ottaa kaikki eri kirjat esiin ja appit, mitä sä käytät, ja sitten se tieto olisi niinku ihan silleen liian monessa paikkaa, liian monessa paikassa sekavasti. Ja mä halusin kehittää tähän jonkun ratkaisun. Mä aloin miettiä, että mä käytän tyhjää vihkoa, ja sitten mä koitan keksiä siihen kaikki aihepiirit, mitä on olemassa sun. Tai aihepiirit, minkä alle saa melkein minkä tahansa sanan. Eli vaikka viikonpäivät, numerot, kuukaudet, luontosanat, eläinsanat, politiikka, vähän tämmöiset monimutkaisemmat. Mä halusin, että siihen mahtuisi, että siinä olisi kaikki mahdolliset. Semmoiset tosi niinku basic jutut, semmoiset perusasiat, mitä niinku käytetään arjessa. Okay. No perusasiat, arjen mä halusin, että siinä on myös kaikki muut. Koska okay. Mä haluan osata kieltä tosi laajasti. Mä haluan tietenkin puhua ihan arkisista jutuista, mutta mä haluan pystyä puhumaan myös jostain uskonnoista tai politiikasta, taloudesta, ja monet nykyisin niin kuin markkinoilla olevat tuotteet, niissä on vaan sitä perussanastoa. Niin mä kehitin sitten, ja ennen kuin mä aloin kehittää tätä, mä aloin miettiä, että mä tyhjää vihkoa laitan eri otsikon jokaiselle aukeamalle, ja sitten sinne mä kerään, että mitkä on tärkeimmät sanat ja lauseet siihen aiheeseen liittyen. Mutta sitten mä aloin miettiä, että oikeasti, että mulla on niinku yli 10 kieltä, mitä mä yritän niinku hallita elämäni aikana, oppin ne niin hyvin. Että mä kirjoitan samat jutut uudelleen jokaiseen vihkoon. On tosi tehotonta. Sitten mä aloin miettiä, että vitsi, kun olisi semmoinen vihko, missä on valmiiksi ne sanat annettu. Että hei, et sä tarvit tähän aiheeseen nämä sanat, tähän aiheeseen nämä sanat. Ja sitten siinä olisi lisäksi se toinen sivu, mikä on tyhjä, mihin sä voit etsiä sanoi siitä aiheesta, jotka on relevantteja vaan sulle, koska jokainen ihminen on niinku erilainen, jokaisella on eri kiinnostukset. Niin tavallaan mä mietin, että mikä on lista sanoja ja lauseita, jota kaikki tarvitsee, että ne voi ylipäätään puhua vaikka kuukausista. Eli sun pitää tietää silloin, että mikä on niinku kuukausi. Miten sä sanoit, että mikä kuukausi nyt on? Mikä kuukausi on ensi kuusi? Vuodenajat ja tommoset jutut. Kysymys. Milloin on talvi? Minä kuukausin antaa. Mutta sitten se toinen sivu on niinku tyhjä, että sä voit etsiä lisää. Ja mä en löytänyt mitään niinku lähelläkään tuommoista tuotetta. Mä jätin tämän ajatuksen, mä olin silleen, että ihan sama. En mä eikä miettiä tätä nyt. Mulla on oppari tekemättä ja mulla on kauheasti juttuja. Tää oli 2 vuotta sitten. Yeah. 2018 syksyn mä sain tämän idean. Yeah. Sitten vähän alle, no ei ihan puolta vuotta mennyt, kun mä kävin Kanarian saarilla. Mä yhtenä sunnuntai huomasin, että 25 € edestakaisin niin kuin äkkilähtö.
Mä olin silleen, mä ostin sen saman tien, mä lähdin Kanarialle ja siellä jotenkin mulle valkeni sen reissun lopuksi, että hitto, mun pitää oikeasti tehdä se. Mm. Heti kun mä palasin Suomeen, mä aloin tekemään sitä saman tien 5 viikkoa aamusta iltaa ja sit mä olin luonut tämän mun ensimmäisen tuotteen, joka on niinku tavallaan, se on parempi versio kuin että sulla olisi tyhjä vihko. Siinä on yli 70 niinku aihepiiriä. Ja sitten siinä vasemmalla sivulla aina englanniksi ne sanat, mitä sun pitää etsiä kohdekielestä. Oikea sivu on niinku tyhjä, että sä voit sitten etsiä lisää. Ja sitten mä aloin miettiä siinä kohtaa, kun mä loin sen ekan tuotteen. Mä aloin miettiä, että hei, mähän voisin luoda toisen niinku tuotesarjan, missä on nämä vasemman sivun englanninkieliset sanat kohdekielelle. Että mä teen niinku englanti Kiina, englanti Suomi, englanti Ruotsi. Mä aloin miettiä, että mähän voin luoda niinku tuolla samalla pohjalla loputtomasti tuotteet. Et maailmassa on suunnilleen 6-7000 kieltä. Mm. Mähän voin tehdä 100-200 tuhat vihkoa. Et kun mä keksin hyvän sen pohjan, niin sit mulla on se sama pohja, että mä vaan käännätän sen eri kielille. Mm. Ja sit mä loin sen toisen tuotesarjan, missä tavallaan on... Se ero on siinä, että se eka tuote, siinä on vaan englanniksi se sana, ja sitten siinä on niin kuin, tiedätkö, semmoinen tyhjä .. semmoinen viiva, yeah. Että sun pitää sitten kirjoittaa itse ja etsiä se sana. Mm. Että sä voit käyttää mihin tahansa kieleen. Mm. Että se säästää paljon aikaa, että sulla ei ole sitä tyhjää vihkoa, sun ei tarvitse miettiä, että okay, mitä eri aiheet on olemassa, mitkä eri sanat on tärkeimmät tähän aiheeseen liittyen. Niin toi oli se eka tuote. Ja sitten tää toinen tuotesarja, mitä mulla on nyt 16 kappaletta, eli yhteensä 17 tuotetta tällä hetkellä, niin ne on aina, että englannista kohdekielet. Siinä näkyy vierekkäin, siinä on englanniksi sana, sitten siinä vieressä on niinku kohdekielellä. Ja sitten se oikea sivu on aina tyhjä, koska sitten kun, tai mä suunnittelin sen silleen, että kun mä opiskelen itse sitä kohdekieltä. Mm. Jos mä katson Netflixistä vaikka, niin kuin vähän aikaa sitten mä katson Netflixistä venäläisen sarjan, se on sika hyvä, semmoinen kuin To the Lake. Mm. Venäjäksi on epidemia. epidemia. Niin, epidemia. Okay. Se tarkoittaa To the Lake, vai onko se? Ei ole. Se on niin kuin, ne on vaan kääntänyt sen. Sen väärin, joo. Ei väärin, vaan siinä mennään niin kuin järvelle, mutta ne on vaan... Tossa heti, niin kuin, että miten se on... Niin erilaista. No noin käännökset... Mä en puhu mitenkään niin kuin negatiivisella tavalla, mutta tiedätkö, kun jokaisella kielellä on niin kuin oma juttunsa, tai miten ne tuo sen jutun esille. No joo, no kääntäjillä on vähän silleen, ne ehkä miettii, että mitä siinä sarjassa tapahtuu, ja sitten sen perusteella keksinyt siihen sen. Venäläiset oli silleen, että epidemia, englantilaiset oli silleen, no menee tonne järveen. No tai... en tiedä, esimerkiksi kun mä katsoin sitä, mä kuulin uusia sanoja, mitä mä en ollut aiemmin ehkä kuullut. Mm. Tai olin ehkä kuullut, mutta nyt mä pystyn tunnistamaan, kun mulla oli niin paljon muita sanoja, mitkä mä ymmärsin. Mä olin silleen, että okei, tota sanaa mä en nyt ymmärtänyt. Että mä sitten pystyn etsiä sen sanan jostain googletan, ja sitten mä pystyn etsiä mun omasta vihosta aihepiiri, mihin se liittyy. Mm. No vaikka epidemia-sana. Jos se mainittiin tuossa... TV-sarjassa, niin mä etin, että mikä se on englanniksi, eli se olisi vaikka epidemic. Sitten mä etin mun omasta vihosta aihepiirin health, ja sitten mä kirjoitan siihen tyhjälle sivulle. Niin sama tyyli, että jos sä käytät ihan sama mitä, että sä matkustat jossain ulkomailla tai katsot jotain sarjaa, tai niin kuin mä teen, että mä luen Wikipediasta juttuja, ja mä näen siellä jotain uusia sanoja, tai lauseita. Sitten mä etin sopivan aihepiirin ja kirjoitan sinne tyhjälle sivulle. Niin tavallaan tolleen kato, sä keräät kaikki sanat, uudet sanat tähän yhteen vihkoon. Ja sitten kun miettii, että jos sä käytät useamman vuoden, niin jossain vaiheessa se on täynnä, niin sitten se on täynnä sulle uusi sanoja, jotka on ollut jossain vaiheessa uusia. Ja sä pystyt nopeasti katsoa vaan, että okei, tässä oli nämä perusjutut tästä aiheesta. Ja tässä on nämä, mitä mä oon oppinut. Kun mulla on käynyt monesti niin, että joskin kielissä, kun ei käyttänyt pari vuoteen, niin
unohtaa, saattaa unohtaa ihan perusjutut, jotkut vaikka viikonpäivät tai jotkut isot numerot. Mm. Niin kuin jostain 100-500 on esimerkiksi epäsäännölliset monissa kielissä, kuin ranska ja muutamat muut romaaniset kielet. Sitten mä aloin miettiä, että miten se menikään. Että mä osaan puhua tosi monesta asiasta, mutta sitten mä aloin miettiä, miten sanottiinkaan 400 tai 500. Mm. Niin sitten tavallaan, kun mulla on toi vihko, mä pystyn vaan katsoa, että aha, okei, se oli näin. Että toi oli se idea. Mä loin itselleni tuotteen, mitä mä itse tarvitsin, mutta mulla oli koko ajan myös taustalla se ajatus, että mä luon jotain, millä mä voin tienata. Mm. Se oli koko ajan mun mielessä, että mä myös hyödynnän sen. Cash rules everything around me. No ei. No, siis, jollain elää, niin mä aloin miettiä, että hei, että tästä voi tehdä ihan hyvin niin kuin elanto itselleni. Sitten mä brändäsin sen hyvin. Mä aloin miettiä, mikä olisi semmoinen hyvä nimi tälle brändille, että mä saisin ne uudet tuotteet brändättyä silleen, että kaikki tunnistaa, että nämä kuuluu tähän brändiin. Niin tämä on se Ultimate Language Notebook. Mä korvaan vaan sen sanan language sit sillä kielellä, mihin se tuote on. Mulla on nyt Ultimate Finnish Notebook, Swedish Notebook ja noin edespäin. Mulla on tällä hetkellä 16 eri kieleen. Ja sitten mulla on aina se kansi suunniteltu silleen, että se on niinku se mallippu. Ja sitten siinä on se teksti, Ultimate Finnish Notebook, Ultimate Russian Notebook. Mm. Ja sä tunnistat heti, okei, että tossa lukee ton kielen nimi ja sitten siinä on se lippu. Mm. Niin se on tosi tunnistettavissa oleva brändi sitten. Niin, että mä loin itselleni tämmöisen hyödyllisen välineen, koska mä tiesin, että vaikka kukaan ei tulisi ostamaan tätä, niin mä oon itselleni luonut semmoisen hyödyllisen välineen. Mm. Ja tämän vuoden alussa, eli 2020 tammikuussa mä tein mun tokan tuotteen. Sitten kesäkuussa mulla tuli saman tien 5 uutta, ja nyt mulla on jo 17, kun mä oon saanut sen niin paljon nopeammaksi. Eli sulla on 16 kieltä ja 17 tuotetta jokaiselle kielelle. Ei, mulla on 17 tuotetta. Tämä eka vihko, mikä käy mihin tahansa kieleen. Okei, joo. Et siinä on englanniksi ne sanat, sun pitää vaan... Joo, sä itse valitset sun oman kohdekielen. Noita on niinku eri tyylisiä. No niin, mä ymmärsin. Yes. Niin, se on lähtenyt sen verran hyvin käyntiin, että mä oon laskenut, että jos tää kasvaa sama tahtiin kuin nytte, jos mulla on 25-30 tuotetta uutena vuotena, niin mä elätän tällä itteni jo niin kuin ensi vuoden alussa. Et nykyiselläkin niin kuin myyntimäärällä mä silleen, menee aika pienellä budjetilla elämiseen, mutta mä niin kuin laskin, että pystyy jo elämään pelkästään tolla ensi vuoden alussa. Niin mä aloin miettiä, että toihan on täydellinen tilanne itselleni, että vihdoinkin voi sitten tehdä niitä juttuja, mitä itse haluaa, kun on luonut tämmöisen niin kuin passiivisen tulon lähteen. Mä saan aina 3 kuukauden välein tuolta kustantamolta sen palkkion, että kuinka paljon on myyty noita tuotteita. Ja että mä oon niin kuin yhdessä puolessa vuodessa luonut tämmöisen jutun, mikä alkaa nyt tuottaa sen verran passiivista tuloa, että mun ei välttämättä kohta... Tai vuoden päästä esimerkiksi, jos tämä kasvu jatkuu samanlaisena, niin mun ei välttämättä tarvitsisi tehdä mitään muuta kuin vähän somessa markkinoida jotain noita tuotteita. Tai ei välttämättä sitäkään, kun se on alkanut niin automaattisesti rullaamaan. Niin mä voisin vaan istua ja mulle tulisi niin kuin tavallisen suomalaisen niin kuin kuukausipalkan verran rahaa. Niin kuin passiivisia tuloja. Ja mulla on ollut koko ajan myös se ajatus, että mä haluan luoda jonkun jutun, mikä tuo passiivisia tuloja, kun sit se vapauttaa mun aikaa niille jutuille, mitä mä haluan tehdä. Ja sit mulla on nämä muut projektit, mitkä ei ole, jotkut niistä tuo passiivisia tuloja, jotkut ei. Jos on puhekeikkoja, se ei ole passiivista tuloja, kun mun pitää mennä jonnekin. Mun pitää olla fyysisesti siellä paikalla. Niitä
Mut niin, et se vapauttaa mun aikaa, että mä voin tehdä niitä juttuja. Mä voin tehdä kuvauskeikkoja. Mutta jos mulla ei ole noita muita, niin se ei haittaa. Että tässä on niinku asiat menossa siihen suuntaan, mitä mä oon niinku suunnitellut jo 7 vuotta. Siitä lähtee, kun mä lähdin tosiaan lääkiksestä, niin kuin ehkä puhuttiin jossain podcastissa. Mutta se on ollut kyllä tosi kovan työn takana. Mutta sen mä oon huomannut, että nykyään me eletään semmoista aikaa, että tämmöinen on paljon helpommin toteutettavissa. Esimerkiksi mulla on nämä kaikki Adoben ohjelmat. Mä oon opetellut käyttämään niitä Photoshopia, InDesign. InDesignilla mä suunnittelen näiden vihkojen niin kuin sen sisällön. Sitten on semmoinen sivu kuin Fiverr.com. Siellä on eri alojen freelancereita. Joo, mä oon käyttänyt ilman sitä. Joo. Kerro vaan niille, sieltä, jotka ei tiedä. Joo. Eli Fiverr, siellä on niinku kääntäjiä. Siellä voi hankkia kans melkein mihin tahansa. Photoshop-juttui tai valokuvausta tai melkein mitä tahansa. Mä en ole kauheasti tutkinut. Tarvit logo, niin sä saat siellä varmaan jo logo, tai 50, mikä Suomessa maksaisi joku 500 euroa sen teettämään. Joo. Että sieltä saa kaikenlaisia. Sä näet sen freelancerin ne ratingit, onko se saanut 5 tähteä, 4 tähteä, mikä sen keskiarvo on. Niin sieltä mä oon kaikki kääntäjät hankkinut. Mulla on se pohja, mä annan niille sen pohjan, mä annan niille ohjeet, että miten niiden pitää, mitä niiden pitää mielessä. Sitten ne palauttaa mulle sen pohjan. Mä sitten manuaalisesti laitan ne tiedot sinne InDesignilla sinne. Kirjan eri kohtiin. Joo, koska sitä ei voi vaan copypastettaa siitä suoraan. Mun pitää InDesignissa itse kirjoittaa kaikki. Joo, se on vähän tarkka homma. Tehdä kerran oikein. Joo, pitää tosi tarkasti. Kyllä. Mutta mä sitten vielä sen jälkeen hankin eri henkilön Fiverrista oikolukemaan. Tekee sen lopullisen oikoluvun. Kun mä en luota, että yksi ihminen huomaa omat virheet. Sinne väkisin jää paljon juttuja. Niin eli Fiverrista saa kaikki nämä ammattilaiset, mitä sä tarvitset sun projektiin. Ja sitten mä lähdetään tonne kustantamoon. Tää on saksalainen kustantamo. Books on demand. Eli kuka tahansa voi, jos sulla on kirjaidea, sä voit sinne lähettää vaan sun PDF:n. Siellä on tiedot, mitä tulee kirjakauppojen sivuille. Siitä tuotteesta, kirjailijasta. Sä lataat PDF:n sit kannesta, jotka kannet mä tein Photoshopilla, niin mä lähetän vaan ne tiedot tonne, maksan sen tietyn määrän, se on joku 60-70 euroa. Sä maksat sen kerran ja se on sit siinä. Niin, sit niiden kautta se menee automaattisesti Amazoniin ja suomalaiseen, kaikkeen muualle. Niillä on oma kirjakauppa myös, nettikirjakauppa Books on Demandilla, mutta se menee niiden kautta kaikkialle muualle, sille johonkin 10 varmaan. Ja sitten ne painattaa ja lähettää, jos joku ostaa. Niin tavallaan asiat ulkoistettu kaikki. Kaikki on ulkoistettu, niin mä vaan odotan sitten, että raha tulee tilille. No ei se nyt noin helppoa. Tietenkin mun pitää markkinoida. Tehdä jotain mainoskampanjoita. Aina on jotain, mitä pitää tehdä. Mutta kauan sulla meni tuosta niinku siitä, että koko toi journey siihen, kunnes sä aloit myymään journey. Ensimmäistä tuotetta tai no, ensimmäistä journey, kappaletta? No siitä, että mä sain sen idean, meni tosiaan 4-5 kuukautta ennen kuin mä aloin toteuttaa. Sitten kun mä aloin toteuttaa, mulla meni 5 viikkoa. Sitten siitä ekan tuotteen julkaisemisesta meni 9 kuukautta, ennen kuin mä sain tokan tuotteen. Sitten tokan tuotteen julkaisemisesta 3. tuotteeseen meni 1,5 vuotta. Mutta sitten 3. tuotteen jälkeen on alkanut tulla joka kuukausi silleen 3-5 uutta tuotetta. Nyt se on, niin kuin, se on nopeutunut niin paljon tämä prosessi. Mä oon oppinut niin paljon. Mutta niin tämä, kun mä kuvailin aiemmin näitä työvaiheita, niin se mitä mä halusin sanoa, että sä pystyt niin paljon ulkoistamaan asioita nykyään ja automatisoimaan, just niin kuin nämä lähetykset ja muut, että sä pystyt tekemään niin siistejä juttuja. Save your time.
aikaa rahaa. Et jos sä pystyt ulkoistamaan jonkun asian, niin se vie vähemmän aikaa sulta, kuin että sä teet jokaisen prosessin yksin, niin kannattaa mieluummin tehdä. Niin. Mm. Mutta tämä olisi ihan älyttömästi kalliimpi, jos mä en osaisi käyttää vaikka InDesignia, Photoshopia. Sitten pitäisi maksaa kannen tekemisestä. Sitten pitäisi maksaa jollekin, joka tekee ton, laittaa sisällön sinne oikein, sinne kirjan, tuotteen sisälle. Mutta tämä on ollut tosi siistiä, että pystyy palkkaamaan noin vaan ympäri maailmaa ammattilaisia. Sitten pystyy saamaan oman tuotteen niin kuin ympäri maailman ostettavaksi. Ihan vaan tolleen vaan. Niin toi osoittaa mun mielestä, miten paljon on mahdollisuuksia. Ja ainakin itsellä se on niin kuin avannut silmät ja näyttänyt, miten hienoja mahdollisuuksia on. Kun itse on elänyt niin sille vähällä rahalla ja miettinyt, miten mä saisin luotua semmoisen elämän, mistä ei tarvitse paeta ja voisi tehdä semmoisia juttuja kuin haluaa. Ja mä oon miettinyt vuosia, että mistä mä saisin semmoisen niin kuin passiivisten tulojen lähteen. Ja nyt se on, niin kuin, nyt se on tapahtumassa. Onneksi olkoon, you broke the code, tietää. No ei olla ihan vielä siellä. Ei, siis you're heading towards. Joo, että voi olla, että ensi kerralla, jos tehdään vuoden päästä joku jakso, niin voi olla, että mä oon siinä tilanteessa jo. Mutta tää on niin kuin hyvää suuntaa menossa. Hei, siis ensinnäkin mä oon tosi iloinen sun puolesta, että sä oot tehnyt sen. Joo. Se, että joku tekee sen, se on aina todissa siitä, että hei, näin voi tehdä. And it really motivates me to push harder. Et mä muistan ekaa kertaa, kun mä tapasin sut, sulla oli monta proggista ja tälleen. Joo. Mä olin silleen, että okay, interesting, let's see what happens. Tai siis silleen, niin kuin, mä näin, että sulla on intohimoa ja tekoi, mutta sitten niin toi language notebook, se tuli niin kuin out of nowhere ja se lähti oikeasti tolleen. Mä en ole itse taas niitä ihmisiä, jotka opiskelee kieliä. Joo. Silleen samalla tavalla, miten sä opiskelet. Ja ilmeisesti niitä on tarpeeksi sellaisia ihmisiä, jotka haluaa oppia kieliä. No, mä aloin miettiä myös sitä sen kannalta, että mikä on semmoinen ala, mitä tullaan aina tarvimaan. Ihmiset tulee ikuisesti opettelemaan kieliä. Mä aloin miettiä, että no mä itse opiskelen kieliä ja aina, että ne asiakkaat ei tule loppumaan. Että jos mä luon jonkun todella hyvän tuotteen ja mä oon niin syvältä skenes itse, kun mä oon asunut Firos Englannissa pienenä. Me ehkä puhuttiin ykkös- ja kakkososiossa niistä jutuista. Asunut ulkomailla, opiskellut suunnilleen kaikki mahdolliset kielet, mitä kouluissa, lukios, yläasteella, yliopistossa, amkissa, mitä niissä on ollut. Niin mä olin niin syvällä siinä skenessä, että mä osasin luoda tämmöisen uudenlaisen tuotteen, mitä ei ollut. Ja sitä mä haluaisin myös muille sanoa, että mikä ikinä niin kuin teidän semmoinen unelma, haave. Tai intohimoon. Sitä lähtee vaan niinku työstää ja oppii lisää, koska jossain vaiheessa kyllä keksii jotain, miten siitä sit saa ehkä oman elannon. Ja mulla on nyt tullut mieleen se ajatus, mikä mulla oli, kun mä lähdin lääkiksestä 2013. Mä mietin silloin vaan, että mun pitää vaan nyt lähteä, keskittyä mun intohimoihin, ja mä ajattelin, että okei, nyt mä keskityn opiskelemaan kieliä paljon enemmän. Et mä haluan oppia 10 maailman puhutuinta kieltä, lisäksi jotain muita, mitkä kiinnostaa mua. Ja mä lähdin toteuttaa sitä. No, mitkä nämä kielet on, by the way? Englanti? Kiina? No se on pitkä, ja mä vähän muutin sitä, että siihen on tullut joitakin muitakin kieliä lisäksi. Mutta ajatus oli se, että mä keskityn omaan osaamiseen ja omiin intohimoihin. Että jossain vaiheessa mä tuun keksimään jotain, millä mä saan tehtyä sit niin kuin oman elannon jollain tapaa. Ja no tosiaan tässä kesti se 7 vuotta ennen kuin tämä on niin kuin toteutumassa. Mutta mä lähdin vaan toteuttaa sitä suunnitelmaa ja mä en ikinä lopettanut, vaikka oli vaikeita vuosia ja piti keksiä juttuja, että no millä mä nyt elän. Ja sitten meni uuteen opiskelupaikkaan ja päätin sitten alkaa valokuvaisen muita juttuja opettelemaan, kun mä mietin, että okei, että mä voin tämän yhdistää kieliä ja mä voin näillä sitten saada jossain vaiheessa elantoa ja tälleen. Tämä on tosi vaikea, kun nykyaikaan kuitenkin sun pitää keksiä joku, mistä sä oot, millä sä elätät itses, mutta mielellään myös semmoinen, josta sä nautit ja muuta. Niin tämä mun tie tähän pisteeseen on ollut tosi,
tosi pitkä, mutta mä oon aina yrittänyt tehdä juttuja, mitkä oikeasti, mitkä on mun niin kuin isoja intohimoja. Ja sitten niistä jutuista koittanut miettiä, että okei, mä tykkään kuvauksesta, mä tykkään kielistä, okei, miten mä saan näillä sitten hyödynnettyä näitä mun intohimoja silleen, että mä voin elättää itteni niillä. Niin se ei ole kyllä helppo. Ainakin itsellä ollut, tämä on ollut älyttömän vaikeeta. Mutta nyt kun mä oon päässyt siihen, niin mä oon tosi tyytyväinen ja ylpeä siitä, että mä tein sen päätökset, mitä mä tein, ja lähdin vaan sitten toteuttaa sitä suunnitelmaa. Niin, se on askel kerrallaan. Mut sulla oli myös hyviä mekanismeja, nyt kun mä kuuntelen tai mietin kaikkea, mitä sä oot sanonut tässä prosessoin. Että sulla oli kiinnostunut toi kieli itsessään, se on semmoinen asia, mitä sä teit anyways, joo, kun sä teit noita notebookkeja. Ja sitten sä vaan löysit keinon, että hei, on muitakin ihmisiä, jotka varmaan haluaa tehdä. Mä teen tämän työn heidän puolesta ja myyn sen vastineelle. Joo. Tuossa tuli mieleen, että mulla oli siinä kohtaa, kun mä tein sitä ekaa tuotetta, mä mietin siinä vaiheessa, että vitsi, että ai vitsi, onko tässä mitään järkeä? Kun oli niin rankka, piti joka päivä. Mä siinä vaiheessa, kun mä loin sitä ekaa tuotetta sen 5 viikkoa, helposti tein 10-12 tuntia joka päivä. Kun mun piti jatkuvaa keskittymistä. Mä mietin, onko tässä mitään järkeä. Että tuleeko kukaan oikeasti tarvitse tätä. Mutta sitten mä aina pääsin sen ajatuksen yli, kun mä mietin, että ei sillä ole kuitenkaan mitään väliä. Mä luen tätä itselleni. Että ihan sama. Että nähdään tämä vaiva. Että mulla on sitten itselläni ainakin, että mä hyödyn tästä. Kun mä ajattelin, että se on ideaali tuote mulle. Paras tuote, mitä mä voin kuvitella. Että jos se on mulle, ihan sama, että jos kukaan muu ei osta, niin sen avulla mä pääsin sen yli, kun tuli semmoinen fiilis, että no, että jaksaako nyt oikeasti. Niin siksi on hyvä tehdä, aloittaa just tommosesta jutusta, mikä itteekin kiinnostaa. Ja monet isot jutut on alkanut silleen, että joku on luonut itselleen vaan jotain tai tutuilleen niin kuin tulee mieleen niinku Khan Academy. Mä käytin sitä silloin, kun mä luin ylioppilaskokeessa. Se ei ole varmaan kukaan sun veli, Serkka Khan. Se on mun pikkuveli. Ai sullekko se luoti? Joo, mulle sitä luoti. Joo. Khan Academy on kyllä tosiaan tosi kova, mitä sitä sanotaan, opetusväylä. Mutta se pointti ylipäätänsä, että sä oot luonut niin kuin monta motivaation lähdettä tolle sun projektille. Tai monta intohimon tulokulmaa siihen. Joo. Mikä on auttanut sua pysymään motivoituneena suorittaa ton loppuun asti. Joo, kyllä. Ja nyt seuraava tavoite on nyt alkaa kasvattaa näitä mun muita projekteja, kun tää on lähtenyt niin hyvin käyntiin. Mä tunkin käyttää suurimman osa aikani vielä tähän. Mutta mä tuun käyttää jonkin verran enemmän aikaa myös tähän mun ja Jamesin yritykseen, että me ja meidän puhujat saa enemmän keikkoja. Ja mä aion yhdistää myös tämän mun kielivihon näihin mun tuleviin reissuihin. Niin kuin nyt kun mä olin pyöräilemässä Suomessa, suunnilleen sama reiti kuin mitä mä kävelin viime vuonna, niin mähän otin siellä niinku promomatskuun mun tuosta Suomi-vihosta. Ja mä aloin miettiä, että mä saan aika hyvin sen niin kuin kiedottuu näihin omiin lihasvoimiin tehtäviin reissuihin. Et kun mä menen, ja sitten kun mä tehdään meidän Bangladesin läpi kävely, niin mulla on Bengalin kielivihko. Ja sitten kun mä menen jonnekin muualle, niin mulla on siihen. Ja mä otan kuvan pieni, aina. Pieni paussi, että jos joku on katsomassa ekaa kertaa Christianin niin kuin haastattelu, ei ole nähnyt niitä aikaisempia, niin Christian on kävellyt tosiaan Suomen pohjoisimmasta pisteestä Helsinkiin. Senaatin torille, teki siellä touchdown, ja sitten on kävellyt Sri Lankan pohjoisemmasta pisteestä eteläisempään, ja sitten pyöräillyt Suomen pohjoisemmasta pisteestä Helsinkiin. Joo, sama kuin kävelyreitti. Joo. Ja sitten Christianilla on tämmöinen outo harrastus, että tykkää kävellä päästä päähän, nähdä asiat alusta loppuun, I guess. Onks, nyt kun sul on lähtenyt tämä passiivinen tulo pikkuhiljaa käyntiin jollain tasolla, niin haluat sä
ja sä haluat nyt pistää sun energiaa, aikaa ja energiaa enemmän noihin muihin asioihin. Sulla on se Jamesin kanssa se ikigai-homma. Mm. Ja sitten sä haluat matkustella enemmän. Ja tehdä näitä matkoja ja ottaa mukaan siihen, että nämä tukee toinen toista. Että sä otat sen language bookin sinne ja sitten pystyt spread the word of God, niin sanotusti. Ja sit noista reissusta myös mä saan materiaalia, mistä mä pääsin sit puhumaan. Joo. Ja sama tää kielivihko, että mä oon luonut tämmöisen tuotteen ja niinku yrittäjyys ja tämmöiset aiheet. Niin tavallaan tässä on niinku nämä matkat ja tää mun kielivihko-brändi, josta mä voin sitten ikäkään kautta puhua. Että tavallaan nämä kolme on tämmöinen pyhä kolminaisuus. Että tiedätkö, nämä tukee tälleen toisiaan. Ja sit lisäksi vielä nämä valokuvaisjutut mun reissuilla tukee sitä, niin kuin noita matkoja, plus sitä, että mä saan tuotettua kanavat. Joo, just noin kaikki tommoset. Niin mä saan niin kuin noin kaikki tavallaan kiedottua näihin kolmeen projektiin. Mm-hmm. Että kaikki muut jutut liittyy just joko kielivihkoihin, ikigaihin, tai mikä se kolmas oli? Nämä matkat. Nämä tämmöiset omin lihasvoimin tehtävät matkat. Mutta on... Sä oot löytänyt hyvin niin kuin tommoset yhteydet, semmoset oudot yhteydet, mitä ei heti tuu mieleen. Mä suunnittelin sen silloin aikanaan. Suunnittelit sen aikanaan ihan alusta lähtien vai tuliko se vaan silleen, että hei mä oon kiinnostunut näitä? Joo, silloin kun me perustettiin Jamesin kanssa Ikigai, niin mä aloin miettiä, että siinä kohtaa, että alussa mainostetaan omien tuttujen ja Jamesin puheita. Kun Jamesilla nyt on ollut niin paljon muutenkin. Sitten mä aloin kuitenkin miettiä, että jossain vaiheessa mä tiesin silloin jo, että mä tuun itsekin pitää jotain puheita, tekee semmoista työtä, vaikka mä en ollut siinä kohtaa kävellyt, minkä mä oon läpi. Ja ei ollut mitään suunnitelmia lähteä tämmöiseen skeneen mukaan. Mutta mä tiesin, että todennäköisesti johonkin kieliin liittyen tai johonkin. Niin se oli se yksi ajatus. Ja sitten kielivihoissa. No ehkä se sitten kun mulla tuli tää mun Suomen läpikävely sen jälkeen, mä ehkä aloin tajuta, että hei, mä saan sen yhdistettyä tähän, että mä saan yhdistettyä nämä kaksi juttua. Ja sitten mä taisin, että tää ikigaikin tukee näitä. Että tavallaan mä, no ikigain kohdalla mä tosiaan suunnittelin jo omia puheita, mutta sitten nämä muut, tää suunnitelma, mikä mulla nyt on selkeytynyt, minkä mä kuvailin sulle, niin se on vasta ihan tässä niin kuin viimeisen vuoden aikana selkiytynyt itselle. Ei, mutta on mun mielestä tosi tärkeää, että ihmiset, niin kuin, tai silleen niin kuin monet nuoret, mä toivon, että nuoret kuuntelee näitä. Ja ylipäätänsä, niin kuin, olkoon nuori tai vanha, aina on niin kuin aikaa tehdä muutosta. Ja mun mielestä, mikä on niin kuin kaunis tuossa on, että nyt kun sä puhut siitä, niin sä puhuthan siitä silleen, että hei, näin tapahtui. Tämä on mitä tässä on tapahtunut. Mutta silloin kun ne tapahtuu, niin parhaimmillaan, eihän sulla ole mitään haju, että meneekö tämä nyt näin. Ei ole, joo, se on ihan... Ja monesti, niin kuin, että haudottamalla asioita, että antaa niin kuin se keiton muhi. Sitten sä niin kuin löydät sen flavori, että okei, nämä nyt toimii paremmin yhdessä. Ja näin. Joo, se on vaikeaa. Varmaan monille, kun sä et ehkä näe sitä työn tulosta heti, vaan vuoden, kahden vuoden päästä. Mikä on iso aika, päästä. Jos sä venaat jotain henkilöä vuoden, niin se on aika pitkä aika, jos sä vaan istut siinä, etkä tee mitään muuta, tietsä. Joo, se on tosi vaikeeta. Et sen takia pitää olla aika selkeät arvot ja selkeät unelmat niinku itsellä. Et sä tiedät, okei, mä tykkään näistä jutuista, mä haluan tehdä näitä juttuja. Sitten sä lähdet tekemään sitä, koska voi olla siinä menee... Vuosi voi olla siinä menee 5, voi olla siinä menee 10 vuotta. Löysit sä noin arvot saman tien vai oliko ne sellaisia asioita, mitkä tuli pikkuhiljaa niin kuin tekemisen kautta? No mä tavallaan mietin jo silloin, kun mä lähdin lääkisestä, että millaista elämää mä haluan elää ja millä tavalla. Niin mä olin jo, että mä en ole niin kuin tekemässä mitään pelkästään rahan takia. Että... Silloin mä mietin, että jos mä nyt on 3,5 vuotta vielä lääkiksissä, eli siihen asti, kun mä olisin valmistunut, niin miten mä uskallan siinä vaiheessa lähteä pois, jos mä en ole tässä vaiheessa, kun mä oon miettinyt, että ei tää on mun juttu. Koska sit mä olisin vaan jumiutunut sinne ja ollut sille, että ei vitsi, mä en yhtään tykkää tästä. Miettisin, että mun oikeat unelmat on
tuolla, että mä haluaisin tehdä noi tuttuja, niin en mä olisi siinä kohtaa uskaltanut. Mä tajusin, että mun pitää lähteä siinä kohtaa. Mm. Ja sitten mä mietin, että mulle se tärkein juttu on vapaus. Vapaus elää omanlaista elämää. Ja mä sitä olen vaan toteuttaa mun suunnitelma. Mä mietin, että okei, lähdetään nyt tekemään tällä tavalla. Ja katsotaan sitten matkan varrella. Pitäisi tehdä vähän muutoksia, että päästään niinku oikeaan suuntaan. Ja sitten mä en niinku tehnyt mitään mikä se sanoo? En tehnyt mitään noita kompromisseja sen suhteen, että luovuttaa ja alkaa vaan sitten tekemään jotain asioita, mistä ei tykkää. Mutta on tosi myös, että toi vaatii tietynlaista itsepäättämiskykyä ja sitten myös commitment. Tai mikä on commitment suomeksi? Sitoutumiskykyä ja sitten sitä, että sä pystyt oikeasti tehdä tollaisen päätöksen. Suuri osa, mä oon itekin sellainen, mun on vaikea tehdä semmosia isoja päätöksiä. Helpoin, niinku, okei, lopetaks mä nyt duunia ja lähden huomen kävelee Suomen päästä päätyy. Okei, se ei tullut ehkä sulle niinku, heti saman tien siinä peräkkäin, mutta niinku, et tehdä tollainen iso päätös. Et ihan sama, vaikka mä suunnittelisin, että mä kävelen Suomen läpi päästä päähän. Joo. It takes a lot from a person, tiedätkö? Joo. Että nyt mä teen sen. Tuossa tuli mieleen itse asiassa semmoinen ajatus, mikä mulla oli siinä lääkiksestä lähtemisen kanssa. Että mä mietin, että jos mä en uskalla tässä kohtaa tehdä päätöksiä, semmoisia rohkeita päätöksiä, millä alkaa luoda omanlaista elämää, niin en mä tule myöhemminkään. Että semmoinen, se, että sä pääset elämään, sun unelmias elämää, se vaatii aika hiton rohkeita päätöksiä, semmosia, mitä muut ei ole kokeillut. Muut ei ehkä kokeillut, saattaa paheksua. Et ei semmoinen menestys ikinä ole helppoa. Ja menestyksessä mä nyt tarkoitan vaan, että susta tulee rikas ja bla bla bla. Menestyksessä mä nyt tarkoitan, että se on jokaiselle erilaista. Tai jokainen tulkitsee erilaista, että mikä on menestys. Mä tulkitsen silleen, että sä oot menestynyt, jos sä pääset elämään semmoista elämää, kun sä haluut. Että sä saat tehdä, käyttää oman aikas just niin kuin sä haluut, niin silloin sä oot kyllä menestynyt. I think you nailed it. Et mun mielestä toi on just sitä, koska mä näen, että sä tykkää sun elämässä, miten sä elät sun elämää. Joo, no, tää ja on ihan jees. Ei, se on ihan jees. Ja kyllä mun mielestä on tosi, mä tykkään monesta niistä asioista, mitä sä teet, ja haluaisin tehdä niin kuin matkustaminen ja sit oppii ja nähdä uusia asioita ja tällaisia. Mutta se, mitä sä sanoit just, että sä hallitset joka ikisen ajan ja teet just sitä, mitä sä haluut, niin mun mielestä se on, niin kuin, se on menestystä. Joo, ja se on just vaatinut näitä rohkeita päätöksiä useampia, niin kuin monta kertaa. Ja sitä, että kestää ne vaikeat ajat. Kun siitä on 7,5 vuotta, kun mä lähdin stressin hallintakyky, sitä mä halusin just kysyä, että miten sä oot sitten niin kuin koupannut tai silleen niin kuin hallinnut sun stressiä, koska tuo on tosi stressaava tilanne, että sä opiskelet lääkistä, mikä ei mikään maailman helpoin asia tehdä, se on yksi vaativimmista asioista. Ja sitten, että sä päätät lopettaa sen, sä oot nähnyt niin paljon vaivaa, että sä pääset sisään, ja sit nyt sun pitäisi vaan niin kuin ylläpitää sitä tiettyyn tasoon. Ei sun tarvitse olla paras lääkäri, kunhan sä oot jonkunlainen lääkäri. Sekin on menestys monille ihmisille. Joo, niin. Niin miten sä, niin kuin, miten sä hallitsit ton stressin? Ja ilmeisesti toi on ainoa stressin teko, mitä sä oot tehnyt. Tai sulla on varmasti tullut monta sellaista päätöstä, mikä stressaisi mua. Niin kuin henkilökohtaisesti mä varmaan niin kuin paskoisin housuihin, tiedätkö, kun mietin vaan tollaista asiaa. Joo. Mitä tapahtui? How did your mind work? Miten sun aivot käsitteli ton asian? Niin kuin se, kun mä lähdin, vai sitten nämä muut ylipäätään päätökset, mitä niin mä oon tässä matkaan. Ylipäätään tuollaiset stressaavat tilanteet. Miten sä niin kuin katot sen? Kerro vaikka tuossa lääkeksestä. Miten sä... Joo. Kun mä oon ehkä juteltu. Eikö sulle tullut niin kuin ahdistusta siitä? Oli. Mä olin vuoden ihan rikki. Ja mä olin silleen, että mä vihaan tätä. Mutta mä en myöntänyt itselleni missä vaiheessa, että ongelma siinä, että mä oon lääkis. Vasta yhdessä vaiheessa, kun me oltiin risteilyllä, se oli lääkisristeily 2012, niin mun kaveri oli silleen, että hei, mitä jos sä pidät kolmosvuoden jälkeen välivuoden? Mä olin sit miettinyt, että hei, hetkinen. Kun mä olin niin silleen pinttynyt siihen ajatukseen, että
mä vedän sen loppuun 6 vuodessa, sitten hommiin ja niin edespäin, niin kuin se alkuperäisen suunnitelman mukaan. Tai alkuperäinen suunnitelma oli, että mä 30-35-vuotiaaksi teen lääkärihommia, sitten mulla on niin paljon rahaa, että mä lähden tätä oikea tunnelmia. Siis tää oli se mun oikea alkuperäinen niin kuin suunnitelma, mikä on jo aika, se lähtökohta oli jo ihan älytön, että mä teen maks 30-35-vuotiaaksi ihan vaan sen takia, että mulla on joku varma työpaikka, mistä tulee paljon rahaa. Niin sitten mä olen miettinyt, että hitto, että voiko mä hylätä mun suunnitelmaa, jonka mä olin luonut 13-vuotiaana. No okei, kuinka fiksu suunnitelma 13-vuotias on. Joo, mähän päätin, että 13-vuotiaat mä meen lääkikseen. Ja mähän aloitin silloin lukea pääsykokirjaa. Luin seuraat 6 vuotta, opettelin niin hyvin kuin mahdollista. Mä valmistaudun 5-6 vuotta siihen pääsykokeeseen. Kun mä päätin, että mä meen ykkösellä. Mä en missään vaiheessa siinä kohtaa antanut yhdellekään epäilevälle ajatukselle sijaan mun aivoissa. Mä olin silleen, mut saa epäillä ihan sama. Mä puhuin aina kaikille silleen, että mä meen. Mm. Mä meen lukion jälkeen sinne. Ja YO-juhlissakin mä kerroin mun sukulaisille, kun ne kysyivät, mihin sä haet. Mä olin silleen, mä meen. Mm. Kesän jälkeen Turkuun lääkikseen. Ja se on, voi olla, mä luulen, että se on osakaan sitä menestystä tai sitä, että mä onnistuin asioissa niin hyvin, että mun mielessä mä olin jo asennoitunut, että asiat menee niin kuin mä oon suunnitellut, kunnes joku todistaa toisin. Mutta mulla oli se suunnitelma siihen asti, mä pääsin sisään ja mä en ollut siinä kohtaa mitenkään, että jes, mä pääsin sisään, koska mä tiesin, että mun se suunnitelma oli olla vaan 30-35-vuotiaaksi siellä ja sitten kun mä halusin saada jonkun työpaikan, missä saa paljon rahaa, että voi toteuttaa oikea tunnelmi. Se oli aina se lähtökohta, mikä on tosi surkea lähtökohta. Älkää ikin lähtekö mitään niin suunnitteen rahan pohjalta. Et unelmien pohjalta, mutta sitten miettii, miten niistä on unelmista saisi niin kuin semmoisia, niin että miten sen pystyy jakaa osiin. Miten se unelma saa, miten sä pystyt elättää itse sun unelma. Jos mä sanoisin silleen, että periaatteessa toi sun 13-vuotiaan näkökulma, että ekaksi mä menen lääkikseen, sitten mä kerään tarpeeksi rahaa, että sitten mä voin tehdä sitä just, mitä mä haluan. Joo, koska sitten on ainakin se suunnitelma B, jos epäonnistuu. Siinä oli koko ajan itse asiassa se, että ei uskaltanut mennä all in. Että mä mietin, että jos ei se mene niin kuin mä suunnittelin, mä voin sitten aina palata niihin töihin. Se ei yleensä mene silleen, jos sä aina mietit sitä plan B:tä, joo, sä et ikinä saa plan E:tä, koska sä investoit enemmän siihen plan B:hin kuin siihen plan E:hen. Joo, siis ton mä tajusin siinä kohtaa, kun ennen kuin mä lähdin. Yep. Mä tajusin sen, kun mä luin tosi paljon elämäkertoa, ja mä olin tajunnut, että ei hitto, ei kellään näistä niin kuin menestyneistä ihmisistä ollut plan B:tä. Tai no suurimmalla. Mä huomasin sen niin kuin niiden käytöksestä. Ne ei ollut silleen, niille ei ollut mielessä silleen, että okei, jos tämä ei onnistu, niin okei, sitten mä voin mennä tekemään tuota. Okei, on semmoisiakin, mutta mä tajusin, että siitäkin mä tajusin, että mun pitää luopua siitä mun plan B:stä, jota mä olin toteuttamassa. Ja se on tosi vaikea, että luopuu. Varsinkin, kun siihen on pistänyt noin paljon aikaa, että mä oon 5-6 vuotta lukenut, niin valmistautunut, että mä pääsen sisään. Sitten mä oon ollut 2,5 vuotta päässyt kandiksi. Mutta tosiaan, jos palataan takaisin tähän risteilyyn, missä me aamun niin kuin krapulaisena tunteena siellä meidän pimeässä hytässä keskusteltiin, niin siitä mä aloin miettiä, että hei, itse asiassa ehkä mä sitten pidän välivuoden, mutta sitten tuli joululoma ja sitten sen jälkeen mä itse asiassa lähinkin siinä alkuvuonna heti. Mikä tämä pointti tässä on? Mitä me puhuttiin tästä? En mä tiedä. Me puhuttiin aika monesta eri asioista. Mutta niin, tämä stressi, niin se oli tosi rankka. Et mähän olin, ennen kuin mä lähdin silloin tammikuussa, ennen sitä, kun se oli kevätlukukausi, niin ennen sitä joululomaa, kun oli se syyslukukausi, se oli tosi rankka, kun mä olin tosi pitkään kipeänä, ihan stressin takia. Mun immuniteetti oli tosi heikko, kun mä olin ihan stressantunut ja mä vihasin olla siellä. Niin se oli tosi vaikeeta. Ja sitten kun mä lähdin sieltä, niin se oli vaatinut
niin kuin ihan sikana multa. Ponnistelua ja semmoista. Joo, kun mä olin kuitenkin niin kauan taistellut sitä ajatusta vastaan, että en lähde. Mm. Sitten se, että pääsee siihen, että mä pääsin lähteä sieltä. Sitten sen jälkeen, kun olin lähtenyt, niin oli just useammat, tai nyt pari vuotta oli tosi vaikeaa, kun aina kun tapasitaan uusia ihmisiä. Ja kun mä en ollut, tiedätkö, ekaan yhteen ja puolen vuoteen missään opiskelemassa. Mä olin vaan lähtenyt sieltä. Silleen mä mietin. Ja sun identiteetti oli silleen, no mä olin lääketieteessä. Niin, että jokainen sitten ehkä vähän niin kuin suhtautuu suhun hullu. Että sä oot silleen, että okei, sä olit, missä sä nyt oot? Hei, mä ymmärrän täysin sua. Mä pystyn samaistumaan täysin, koska tiedätkö, mä oon opiskellut niin kuin IT-alaa. Ja mä oon IT-amkki-insinööri. Ja sit mä oon vaihtanut niin kuin nuorisoalaan. Niin. Tai silleen, mä teen ihan erilaista hommaa. Mm. Ja sit multa jatkuvasti kysytään, että miksi ihmeessä sä teet tota? Niin kuin, että sä voisit tehdä enemmän, potentiaalisesti enemmän rahaa. Miksi sä teet tota? Mä oon silleen, kuuntele. Mä nautin tosta paljon enemmän, kun mä oon junnujen kanssa ja puhun, tiedätkö, musta tuntuu, että mä oon tekemässä podcastia ilman, että on vaan, tiedätkö, niin kuin mitään, mikä tallentaa sitä. Mulla on tosi paljon niin kuin mielenkiintoisia keskusteluja. Mm. Mulla on hyvä olla. Ja mä jaksan herää aamulla ihan innoissaan. Mutta sitten kun mä olin muissa paikoissa, niin sitä ei ollut. Joo, mutta sulla oli se, että sä olit, sulla on kuitenkin nyt joku työ. Mulla oli se, että mä en ollut missään. Joo, of course, mutta mä ymmärrän tuon kysymyksen. Joo, sä ymmärrät sen kyllä. Että miksi sä teet tälleen, mutta toi on vielä pahempi paikka, koska sä vieläkin identifioit lääkiksen kautta. Tai ihmiset identifioivat. Kun ihmiset tuomitsee niin helposti, ne ei nähnyt, mitä suunnitelmia mulla oli. Mulla oli se, mä itse toteutin sitä suunnitelmaa, että mä hankin niin paljon tietoa kaikesta mahdollisesta ja kehitän niitä mun niin kuin vahvimpia kykyjä. Yeah. Mä halusin tietää laajasti kaikesta. Niin mähän opiskelin joka päivä, koko päivän. Siitä eteenpäin suunnilleen yli vuoden. Siis mä joka päivä, koko valvellaoloajan mä vaan opiskelin. Mä katsoin dokkareit, mä luin kirjoja eri aiheista, politiikka, psykologia, salaliittoteoriat, niin kuin kaiken. Ja miten absorb niin kuin, this world, kaikki mitä tässä on tarjota elämässä. Niin, miten talous toimii, miten politiikka, miten eri. Niin kuin, mä menin aiheesta toiseen, mä olin jostain kirjassa lukenut jostain aiheesta, sitten mä olin silleen, okei, mä en tiedä tästä kauheasti, mennään seuraavaan. Mä tein jokaisesta kirjasta, jokaisesta dokkarista muistiinpanot. Mulla on edelleen siitä yhden ja puolen vuoden pätkältä yhteensä kirja muistiinpanoi joku 150 sivua ja dokkari muistiinpanoi joku 200 sivua mun drivissa. Mutta se, kun tapasi uusia ihmisiä, niin se oli tosi, tyypit oli niin tuomitsevia, kun oli lähtenyt. Että sä et ole missään. Ja sitten yhden ja puolen vuoden jälkeen, kun mä menin sitten laureaan, sit mä muistan, baarissa yksi tyttö sanoi tosi suoraan jotain, että siis sä olit lääkiksi, sä vaihoit johonkin amkkiin, se jotenkin tolle tosi niin kuin tuomitsevasti, halvetsevasti. Joo, se kaverit oli kyllä vähän jotain, että hei, että no se ei ehkä tykännyt ja jotain. Yritti olla vähän mun puolella, mutta aika monella oli tommonen. Mä itsekin varmaan sanoisin noin, sille face value, jos mä en tiedä, kuka sä oot ihmisenä. Ja joku sanoo silleen, että hei, mä olin lääkeksessä, mutta mä vaihdan amkkiin. Mä sanoin, okei, okay, why? Joo, se oli niin kuin tosi raskas ton takia, kun mä olin sille, mä en jaksa tavata ketään uusi, tai mä en halunnut puhua koko aiheesta, kun mä mietin, että oikeesti. Että mulla oli mun mielessä semmoiset suunnitelmat, mihin suuntaan mä meen. Ja mä toteutin niitä, ja mä en tarvinnut siihen mitään niinku super hyvää koulutusta, tai että mun olisi pitänyt olla aallossa eikä amkissa ja tälleen. Että mä loin oman suunnitelman ja mä seurasin sitä ihan sama mitä muut ajatteli. Ja nyt vasta, mä sanoisin, että mä oon ehkä vuoden tai kahden päästä siellä oikeasti, mitä mä visioin silloin, tai mistä mä unelmoin silloin 7 vuotta sitten. No okei, se on ehkä se on muuttunut matkan varrella vähän eri suuntaan, mutta aika lailla ne, mitä mä halusin, eli elää vapaasti, käyttää niin kuin mun aikani, miten mä haluun ja missä mä haluun, paikasta riippumatta, ja saaden elantoa asioissa, missä mä nautin. Niin, mutta se oli tosi henkisesti raskasta, stressaavaa sen jälkeen, kun lähti lääkiksestä. Ja ei ollut helppoa, mutta mä väitän, että jokainen, joka haluaa toteuttaa tai isompia
on omia unelmia, niin se vaatii just sitä, että sä teet juttuja, mitä muut paheksuu, sun vanhemmat, sun kaverit, yhteiskunta, kaikki. Mutta itsellä oli mielessä se, että mä mietin, että vitsi, mua ärsyttää just sen takia, kun mä tiedän, että jossain vaiheessa mä tuun olla siinä pisteessä, että mä oon päässyt mun tavoitteeseen. Ja siinä kohtaa samat tyypit tulee taputtelemaan, että hei, tosi hyvin. Mm. Ja mua ärsytti jo silloin se, kun mä näin mun tulevaisuuteen. Mm. Kun mulla oli semmoinen päättäväisyys, että minkälainen muunlainen elämä ei ole elämisen arvosta. Mm. Että se tulee ennemmin tai myöhemmin tapahtuu. Kesti siinä 10 vuotta, 30 vuotta, ihan sama. Mä en tuu niinku tekemään kompromisseja sen suhteen, tai siis mun unelmien suhteen. Get rich or die trying. mä ymmärrän sen, mutta mä myös ymmärrän, miksi ihmiset niinku tuomitsee, koska on niin paljon ihmisiä, jotka lähtee tolle polulle, mutta ne ei vaan pysty pitämään niinku kiinni siitä, mihin ne lähti tavoittelemaan. Tai ymmärrätkö, mitä meinaa? Ymmärrän. Kyllä mäkin. Koska tuo on tosi raskasta, niin kuin sä sanoit, että jatkuvasti sä joudut selitellä. Jos sä selittelet ittees niin kuin 10 ihmiselle, päivän lopussa sä oot ihan rikki, vaikka sä et niin kuin käynyt salilla tai mitään. Se on niin henkisesti raskasta selitellä sun tekemisiä. Joo, ja tyypit silleen säälii sua. Tyypit on silleen, jep, että ja sit sä oot silleen, like, you start to feel bad about yourself. Tiedät, sä alat niin kuin vihaa ittees tai säälittää itees. Ja sit sä mietit, että onko mun vastaukset tarpeeksi hyviä, tiedätkö? Ja sen mua vaan ärsytti sikana se tilanne. Mä en vaan halunnut sit puhua aiheesta. Mä olin silleen, että hei, mä oon onnellinen tässä, mutta mä ärsyttää, kun tyypit, nämä muut tyypit kohtelee mua niin kuin mä olisin niin kuin tappama sitten, tai että mulla olisi joku syöpä tai jotain. Tämmöistä. Mitä hittoa? Jep. Omasta mielestä niin mä oon niin kuin paljon paremmassa tilanteessa nyt. Niin se ärsytti se. Mutta kyllä mä ymmärrän. Mä ymmärrän sen, että mitä, että minkä takia ne. Ja monesti ihminen saattaa kysyä, ei välttämättä tarkoita pahaa, mutta se saattaa tuntua niin kuin kokijana pahalta. Mm. Ja monesti se on vaan small talkia. Joo. Tiedätkö, että niin kuin, hei, mitä sä teet? Moi, mun nimi on Muttakin, mitä sä teet? Ah, okei, sä et tee mitään. Joo. Just tolleen. Kiva kuulla, tiedätkö? Joo. Ai, sä olit lääkiksessä. Ah, sä lähit pois. Joo, tiedätkö? Joo, se oli kyllä ärsyttävä puheenaihe. Mut sosiaaliset tilanteet vie ison tota, ne on raskaita, vaikka ne olis tosi kevyitä ja kasuaalisia. Joo. Mut jokainen, joka haluaa päästä tavoitteisiin, joutuu kokemaan noin niinku vaikeimmat tunteet. Ihan väkisi. Jep, jep. Ei siinä ole muuta keinoa. Sen takia monet ei lähde sille tielle. Mm. Että ne ajattelee, että no, mä haluaisin tehdä tämmöistä juttua. Mutta mulla on nyt tää hyvä, mukava työ tässä. En mä viitti tonne. Mm. Niin se on niin helppoa jäädä johonkin tilanteeseen. Niin kyllä mä sen ymmärrän. Mm. Ja monilla on vaan niin vaikea elämäntila, että, se, että niille ehkä varaa siinä tilanteessa tehdä toisella tapaa, jos niillä on vaikka velvollisuuksia muita kohtaan, perhettä ja muuta. Mm. Että ei se kaikilla ole mahdollista, mutta Suomessa aika monella on. Mm. Me eletään paremmin kuin suuri osa maailmassa elää, niin kuin Suomessa varsinkin. Mutta se vaatii tosi paljon. Ja kun siinä ei ole mitään suoraa kaavaa. Toi, mitä sä oot tehnyt, tossa ei ole mitään kaavaa. Mä en voi kirjoittaa kaavaa. Mä voin vaan kirjoittaa kaavan sun henkisistä ja psyykkisistä prosesseista, mitä sä käytit, työkaluita, mitä sä käytit löytää, ja sit sä jatkuvasti niin kuin sä teit noita dokkareita, muistiinpanoja ja tällaisia. Välttämättä sä et edes tarvii 80% noista tiedoista mihinkään sun siihen, mitä sä teet nytten. Mutta se työ, niin kuin, työetiikka tai se, että sä teet duunia ja jatkuvasti oot skarppina ja otat kaiken irti, käytät kaikki informaatiot, mitä sä pystyt, niin tota sä tarvit. Ja sä tarvit sen skillsin, että sä jaksat tehdä sitä ja sit sun jaksamis lihas kasvo siinä. Hmm. Toi kaavajuttu, tuossa tuli heti mieleen yksi, mitä mä oon itsekin miettinyt. Hmm. Kun miettii vaikka Arnoldia, miettii jotain semmoisia isoja nimiä, jotka on niinku isosti päässyt omiin unelmiinsa, niin eihän siihen ole mitään kaavaa. Miten susta tulee Arnold? Se on ihan mahdoton, että okei, sä lähdet, saat kehonrakentaja, sit sä menet jenkkeihin, sit sä rupeat leffata, sit susta tulee kuvernööri.
Mutta siinä on tiettyjä kaavoja, mitä ne käytti. Se äijä paino duunia niin kovaa. Mutta se, mitä mä tarkoitan, että ihmiset yleensä tarvii semmoisen tietyn kaavan, että tätä polkua sä meet lukioon, sä meet yliopistoon, sä meet tonne töihin. Susta tulee eka joku junior, joku consultant, ja sitten se tulee senior, sitten susta tulee osakas. Ja sit sä hankit nää jutut ja perheen, ja sit sä meet eläkkeelle. Niin monet tarvii semmoista kaavaa, mutta just näiden, jotka on lähtenyt omalle polulle ja sitten onnistunut siinä niinku ihan maagisella tavalla, niin, niin se ei ole kaavaa. Niin, kun se tuntematon pelottaa. Mutta se, mitä mä oon huomannut, niin se vaatii sitä, että lähtee sinne tuntemattomaan, joka on hiton pelottava siinä kohtaa, kun on siellä turvallisesti, että se on semmoinen turvallinen työpaikka, sä saat semmoisen 3-4 tonnia jopa hyvin palkattu työ. Ja sit sun pitäisi lähteä siitä, aloittaa ihan nollasta ja ehkä perustaa yritys tai uudelleen kouluttautua tai jotain. Niin kyllä mä ymmärrän, että se on tosi vaikeeta. Ja kaikki ei pysty siihen. Niin. Kaikista ei ole siihen. Joistain ei ole. Mut mä haluaisin sanoa, että kaikista on toho, mutta tavallaan mä ymmärrän kyllä, kun sä sanoit, että kaikista ei ole siihen. Jotkut ihmiset, en mä tiedä, ootko kuullut sellaista henkilöä kuin David Goggins? Joo, mä oon kuunnellut sen podcastin, kun se oli Joe Roganis. Joo, ja se on ollut aika monessa eri podcasteissa ja sillä on oma äänikirja, mä oon itse kuunnellut sitä. Mä saan, niin kuin, aina kun mä koen itteni tosi epämotivoituneeksi, niin mä vähän kuuntelen Gogginsia. Hei, sä taisit mainita siitä silloin viime podcastin jälkeen. Mä taisin just sen jälkeen katsoa itse. Nyt tuli mieleen. Ja se äijä, tietysti, niin kuin, ei silleen, että se ei ole mikään Arnold Schwarzenegger. Se on tosi erikoinen äijä ja erilainen, mutta se lähtökohta, missä tuli. Ja kuinka vaikea, että sillä oli edes oppia, ja sillä oli tosi paljon sellaisia asioita, mitä se joutui niinku juurta vasten, että se vääntää. Ja sitten, tai se koko prosessi siitä, sillä on monta sellaisia timanttinugetteja, mitä se droppaa. Yksi on, että most of us quits at 40%, että monet meistä lopettaa 40% yrittämisen. Että me yritetään 40% ja sitten me lopetetaan siihen. Ja sitten toinen oli silleen, että mun piti olla osa statistiikkaa. Mutta mä olin silleen, että ei. Ja se käyttää tosi paljon niin kirjasanoja. Mutta mä ymmärrän sen, koska se tulee niin vaikeasta lähtökohdista. Mä olin silleen, vau. Niin kuin, että tollaiset äijät on ne, jotka kääntää, kirjoittaa oman historian omilla käsillä niin sanotusti. Ketä on sellaisia henkilöitä, jos sä oot saanut inspaa? Tai menestys, Arnold Schwarzenegger. On niitä useampia, no Arnold, Steve Total Jones. Total Recall on worth to read, right? Kyllä, sen mä oon lukenut joo. Steve Jobs, Nikola Tesla. Sillä on kyllä vähän surullinen tarina. Sillä on surullinen, mutta mutta siinä on paljon opittavaa, mitä pystyy oppimaan. Jokaisessa näissä on vähän erilaiset jutut, mistä mä oon inspiroitunut. Että niin kuin Steve Jobshan oli ihan todella kusipää äijä, niin mä niin siitä sen luonteesta on, mutta sen niin toimintatavat. Sen ja design thinking on tosi joo, kova. Se. Mitäs muita? On niitä paljon. Joku Elon Musk ja Richard Branson. Varsinkin Richard Branson, kun se on niin semmoinen seikkailija, yrittäjä. Silloin siistiä juttu, ja se vaikuttaa myös mukavalta tyypiltä. On noin, että ei tunnis heti mieleen. Ei, kun nyt mun on pakko itse asiassa sanoa yksi tyyppi. Tätä kauhean moni ei varmaan tunne. Okay. Mutta tiedätkö semmoista kuin Benjamin Bennett? En tiedä. No et varmasti tee, kun se on semmoinen tubettaja. Joo. Ei mikään edes kauhean iso. Tai no, kun vertailee johonkin PewDiePiehin tai muuhun. Sillä on 270 jotain tuhatta tilaajaa. Mutta sen videot käsittelee sitä, että se istuu ja hymyilee 4 tuntia putkeen. Olisin puhuttu joskus tästä. Joo, musta tuntuu, että mä oon kuullut tuon sulta. Joo, no et sä varmaan keltään muuta. Joo. Joo, eli se on tehnyt 310 jaksoa nytte,
kun se istuu ja hymyilee. Ja yksi jakso kestää 4 tuntia. 4 tuntia. Siis ne on aina samanlaisia. Se pistää live-videon päälle. Ne on jokainen live-lähetyksiä. Mm. Ja lopuksi, kun se on istunut, se pistää pois päältä. Ja se menee aluksi asentoon, ja se on ihan paikoillaan. Mm. Se ei kauheasti edes liiku siinä. Mm. Et se ei vaiha asentoa. Se on ihan samassa asennossa. Onkohan se jonkunlainen meditatiivinen tila, missä se on? On varmaan, mutta siis se on uskomaton, että sä oot pystynyt luomaan istumalla ja hymyilemällä niin kuin elannon. Kun mä väitän, että 270 000 tilaajaa, jos on, ja silloin kyllä mainoksia mun mielestä sen kanavalla, että sä pystyt elämään jo sillä. I mean, ei mulla ole noin paljon tilaajia, vaikka mä yritän tehdä kaikkeni tästä. Tai siis se on toinen kysymys, että kuinka paljon mä pystyn tehdä ja niin edelleen. Mutta siis sillä on paljon enemmän kuin mulla tilaajia. Mutta sen toiminnasta mä haluan sanoa muutaman jutun, jotka inspiroi mua. Se, että se on lähtenyt tekemään noin idioottimaa, tai semmoista hölmöä juttu, mitä monet miettii, että hei. En mä ajattelisi ikinä, että mä voisin tehdä tollaista. Joo, että mieti, kun se on tehnyt sen ekan videon. Mm. Ja sen kaverit ja äiti ja isä ja tutut katsoivat, että hei, okei, sä oot 4 tuntia istunut. Mm. Se on niin kuin, se on lähtenyt toteuttaa sitä omaa suunnitelmaa. Sitten se on tehnyt tokan, kolmannen. Vaihtuuko se tausta edes? Joissakin joo. Joo, toivottavasti. Vaatteet tietenkin. Joo, joo, joo. Mutta mieti, kuinka paljon se on joutunut kokemaan sitä samaa semmoista, että se ei sitä ei kiinnosta, mitä muut sanoo. Että se toteuttaa sitä omaa suunnitelmaa. Keskittymiskyky. Se, että sä pystyt keskittyä 4 tuntia. Että sä oot samassa asennossa ja hymyilet. Mm. Hymyileminen on yllättävän vaikeaa. Tosi vaikeeta. Mun perusilme aina on tällainen. Tiedätkö, jos mä hymyilen. Ja. Tänään mä älysin, kun tosta hymyilemisestä niin. Tuli vaan mieleen. Niin. Mä kävin parturiske, my fresh clean cut. Kristian niin. Tulos tänne, niin pitää näyttää hyvältä. No niin. Sit mä oon siinä aamulla. Mä oon muutenkin vähän silleen aamulla näytän tällaisella. Mä olin vaan tälleen. Joo. Sitten mä olin vaan silleen, vitsi, mä en kyllä näytä yhtään positiiviselta. Mä aloin miettiä sitä äijää, joka leikkaa mun hiuksia. Mm. Mä sanoin toisaalle kelaa, että mä en ole tyytyväinen sen tekemisiin. Joo. Sitten mä aloin vaan pikkuhiljaa hymyillä. Joo. Mä vaan niin kuin aloin hymyillä. Mä vaan koska mä haluan tuottaa pahaa olemusta sille toiselle. Ei se ole tehnyt mitään väärin. Se saattaa lukea sen ihan väärin. Mä oon vaan väsynyt, tiedätkö? Ja sitten mä ajattelin silleen, että jos mä hymyilen, niin se on hyväksi mulle, se on hyväksi tolle äijälle. Sitten se alkoi puhua ja sain yhden subscriberin. No niin. mä vaan mietin, tosta vaan tuli mieleen, että se on tosi vaikea, että hymyillä. Hymyillä minä on aktiivinen teko. Se on vaikeeta. 4 tuntia putkeen. Niin, ja se, että se on jatkanut kerran viikossa ton tekemistä, niin joku 6-7 vuotta. Mm. Ihan älytöntä. Ja tiedätkö mitä? Minä James kokeiltiin tota viime viikolla. Okei, miten mennään? Me kuvattiin, kun me itse oltiin 4 tuntia, me istuttiin ja hymyiltiin. Mm. Me tehtiin mun vanhempien kämpässä. Me oltiin mun siskojen huoneessa. Mä olin mun 11-vuotiaan siskon, James oli mun... mua 2 vuotta nuoremman pikkusiskon huoneen niin kuin vaatekomerossa, kun se on aika iso. Mm. Ja kun muualla meidän kämpässä tyypit ramppaa edes takaisin, niin ei olisi saanut omaa rauhaa. Ja äiti isä olisi miettinyt, että mitä... Olisi huolestunut. Että hei, onko kaikki kunnossa? Se, mikä yritys tämä? Joo, niin me kokeiltiin ja se oli ihan sikavaikeeta. Mun piti monta kertaa vaihtaa asentoa ja kun James jakoi sen nettiin kännykästä niin kuin seinän takaa mun tietokoneeseen, koska meidän netti ei ulotu sinne ylimpään kerrokseen, missä me oltiin. Niin. Mulla 3 kertaa mä jouduin, niin kuin, mulla oli se hiiri onneksi siinä, kun mun piti hymyillä koko kameraan päin, niin mulla olisi hiirellä sai niin kuin, käytettyä sitä tietokonetta. Ja mun piti sitten painaa uudelleen se record-nappi, että mä en mä sitä 4 tuntia ihan saanut kuvattua, mutta no, melkein 3 ehkä videolle. Jamesilla oli kanssa vähän sama ongelma, sillä pari kertaa netti katosi tai jotain. Okei, 3 tuntia, kerro mulle. 4 tuntia. 4 tuntia, mutta siis te putkeen. Putkeen. Okei,
Mitä tapahtui sun aivoissa? Mitä, tell me about it. Oi vitsi, mä olin 5 minuutin jälkeen, kun mä olin silleen, mä pidin tosi leveen hymyyn, mä olin silleen, kun mä ajattelin, kun Benjamin Bennett ei, se ei laita suuta ihan auki, mutta mä vedin ihan silleen tälleen, kun mä ajattelin, että jos mun suu auki, mä tunnen, jos mun suu on menossa kiinni. Kun mä halusin vetää ihan niin kuin 4 tuntia istumista ja hymyilyä, että mä en niin kuin, ei yhtäkään huijausta siinä videoaikana. Niin se oli, siis 50 minuuttia aloittamisen jälkeen mä olin silleen, että tästä tulee pitkä 4 tuntia. Mulla oli krampissa ja mun poski ja kaikki nämä lihakset jo sen 10 minuutin jälkeen. Ja sitten kun mä tajusin, että siellä on semmoinen liiketunnis, niin siellä siskon vaatekomerossa tai vaatehuoneessa, niin sieltä meni valot pois. Mun piti välillä huitoa näin. Ei mitään. Ja sitten yhdessä vaiheessa mä otin mun siskon keppihevosen niin kuin takaa, laitoin tähän vasemman käden viereen, sitten mä pystyin ottaa sen tälleen, ettei mun tarvinnut niin kuin heilua, että mä pystyin olemaan mahdollisimman tälleen normaalissa asennossa, ja sitten vähän niin kuin toisella kädellä liikuttaa sitä keppihevosta, että se menee siihen liikesensoriin, ja sitten me huomattiin, että se ei ole niin helppoa, mitä se näyttää, että se vaan istuu ja hymyilee, että siinä on niin monta juttua, mitä pitää miettiä, se kuvaus ja kaikki, että siinä, jos tulee teknisiä ongelmia, että meidän se arvostus nousi ihan uudelle levelille. Ja mun mielestä se niinku tolle kiteyttää sen istumisella hymyilyllä sen, mitä vaaditaan menestymiseen. Sulla on yksi juttu, mitä sä jatkat uudelleen ja uudelleen. Keskittymiskyky, consistency, kaikki niinku tommoset jutut. Ja siinä kohtaa, kun et nyt se on 310 video, kun se istuu ja hymyilee. Nyt se tienaa ja tolla. Että tavallaan sä pystyt tekemään lähes mitä tahansa ja menestyy, jos sä vaan jatkat säännönmukaisesti sitä samaa juttua, etkä lopeta. Mieti, se on 6-7 vuotta istunut hymyillä. Miten sul, mä mietin vaan sitä, että tuliko sun yhtään parempi olo sen jälkeen, kun sä oot hymyillä noin paljon? Ei, jotkut sanoo, tiedätkö, että jos sä feikkaat ja hymyilet, niin se helpottaa. Tiedätkö, niin kun se helpottaa sun... Your body follows the mind. Joo, mä oon kuullut ton sama. Kokeile. Joo, en mä tiedä. 4 tuntia, hei. Mä tiedän, mitä mä teen salilla. Et mulla on niinku yksi päivä kardio, semmoista niinku intense kardio. Mä teen 15 minuuttia puolien pyörää, sitten 3 minuuttia. Joku minuutin tauko, sitten mä hakkaan niinku säkkiä 3 minuuttia täysin. Sitten mä taas teen semmoista hiihtoliiket, 2 narua, mitä vedetään, 15 minuuttia, sitten 3 minuuttia mä hakkaan säkkiä. Ja sitten mä teen soutuliiket ja sama juttu, 15 minuuttia ja sitten 3 minuuttia säkkiä. Sitten mä oon niinku ihan rikki, koska sä teet jatkuvasti aika intensiivistä juttua. Niin mä oon aktiivisesti niinku hymyillyt, siinä on peili siinä mun salissa. Joo. Et yleensä kun on raskas tai silleen, tiedätkö, niin kun tekee, se on tuska ilmi. Tiedätkö, ei jaksa, tiedätkö. Niin. Mutta sitten mä oon vaan silleen, että no okei, mä kuuntelen ensinnäkin podcastia, se auttaa mua tosi paljon siihen, että mä keskityn johonkin muuhun. Ja sitten mä keskityn siihen reppiin. Ja sitten mä keskityn siihen, että mulla on positiivinen ilme päällä. Okay. Mä haluan näyttää siltä, että tämä on tuskallista. Okay. Koska jos mä näytän siltä, että se on tuskallista, mä uskon, että se alitajunnasta vaikuttaa siihen, että miten mä suoriudun ja kuinka hyvin mä suoriudun siitä. Niin mä oon vaan miettinyt sen takia, että sä oot hymyillyt noin kauan, että onko se vaikuttanut mitenkin positiivisesti. Mä haluaisin sanoa, että joo, mutta... Mutta on ehkä vähän niinku ihan... Mutta mä sanoisin, että ei, koska hittosin kehoon sattui ja jalkoihin sattui se asento. Ja tajus vaan, että vitsi, kun pitäisi enemmän venytellä joogata. Ajatukset menee tollaisiin asioihin. Se oli tosi vaikeaa pitää ajatuksia koossa ja välillä mietti jotain juttuja, välillä keskityt katsoa jotain. Sitten kun me oltiin herätty niin aikaisin, 6 aikaa ja viritetty kaikki kuvaisjutut ja muut. Ja se oli tosi vaikeaa, niin ei siinä... Never again. Never again, se voi sanoa. Ja en mä tiedä, ei se nyt... Mut it is what it is, tiedätkö, mut hieno kokemus kuitenkin. Joo, tuli... Tiedätä ainakin, että millaista se on. Joo, mä nyt ainakin tiedän, että millaista se on, kun ei kauhean moni tiedä, kuinka vaikeeta se on. Jep. Mut hei, mä mietin vaan tosta, että me puhuttiin viimeksi siitä Bangladeshin matkasta, ja meidän piti itse asiassa sen jälkeen, kun me tehtiin se podcasti, me alettiin suunnittelemaan, että hei, mitä jos mentäisiin 2021
kiertää vähän niin, maisemia. Tammikuussa olisi tammikuussa, hyvä tammi-helmikuu on niin kuin hyvä. Katsottaisiin lippui, oltaisiin menty sinne, mutta nyt kun tuli korona, yeah. tiedätkö, niin, niin se on vähän vaikeuttanut tilanteet. What's up? Kävitsä siellä Eestin reissussa? Ei, mun piti mennä Viro, ei tuon pyöräilylenkin jälkeen Viroon yhden kaverin kanssa, mutta silloin oli sitten työt, opinnot ja kaikkea paljon, niin mä ajattelin, että en mä yksin halua mennä. Olisin mä voinut mennä. Kuitenkin enimmäkseen metsässä me oltaisiin kuljettu. Paljon Viron reissu olisi kestänyt? No se pohjois-eteläreitti on 300, alle 400 kilometriä kuitenkin. Eli paljon se olisi sulle kävelyreissuna about? 2 viikkoa. 2 viikkoa. Joo. Niin se on harmi, että sitä ei päässyt toteuttamaan. Mä halusin mennä ruskaa aikaa sinne. Joo, se olisi varmaan tosi. Joo, mä en yksin halunnut mennä, kun mä haluaisin tolle reissulle jonkun kaverin. Kun se on niin lyhyt, tommoinen 2 viikkoa, niin tonne olisi siisti mennä jonkun kaverin kanssa. Se ei pitäisi olla niin vaikeaa, kun saada jollekin useamman kuukauden reissulle joku mukaan. 2 viikkoa onnistuu helpommin. Niin mä ajattelin, että mä jätän sen sitten ensi vuoteen tai sitä seuraavaan, kun Viro on tuossa noin lähellä, että sen voi tehdä tosi helposti, jos tiedät, että 2 viikkoa mä en ole tekemässä mitään, niin muutaman päivän varoitusajalkin pystyy tehdä. Joo, että sitten kun mä saan tämän kaverin tai jonkun muun. Ja mä olisin halunnut vähän sitten kuvata semmoista niinku dokkaria tavallaan. Ja ehkä tavata mun vanhoja koulukavereet, keitä mä en tavannut sen jälkeen, kun me muutettiin pois Virosta 10-vuotiaana. Niin nyt tää koronan takia olisi ollut vähän huono hetki siihenkin, tämmöiset niinku sosiaaliset kontaktit. Niin mä ajattelin, että mä teen sitten toista. Ja se on myös harmi, että ei sitä Bangladeshia. Mä ajattelin alun perin, että olisi ollut niin siisti, että olisi ollut tämä Viro, ja sitten olisi tullut Bangladesh heti. Siis mä olin valmis lähteä, että mun vaimo oli, tiedätkö, niin kuin isot kiitokset hänelle, koska mä en olisi uskaltanut. Mun vaimo fanittaa sua, kun se tykkää, sen mielestä sä oot yksi niin kuin mielenkiintoisimmista vieraista, jota on tullut tänne. Mä oon ihan samaa mieltä ja mä ymmärrän täysin miksi. Ja se oli silleen, että hei, todellakin. Heti sen jälkeen, kun se kuuli meidän podcastin, se oli silleen, hei, todellakin meet Bangladeshiin Kristianin kanssa. Mulla on tässä massi, jos tarvit, niin tiedätkö, multa, tiedätkö, ja lähdet tekemään se. Sitten mä oon silleen, niin kuin, no, jos sä oot niin kikseis siitä, että mä lähden kuvaa sitä, niin totta kai mä teen sen. Jos joku sanoo mulle, että haluatko lähteä Kristianin kanssa kuvaat sen matkan, tiedät, sä teet vlogia, editoit sitä ja sitten samalla mä pääsen näkemään mun vanhempien kotimaan, tiedätkö, päädystä päätyyn. Tää on tämmönen reissu, mihin me tarvitaan joku kuvaamaan sua ja meitä niinku kahta. Mä pystyn pistän vaan, tiedätkö, niinku selfie ja sitten. Niin, jos me, joo. Silläkin onnistuu, mutta onhan se parempi. Se olisi siistimpi. Niin olisi. Se olisi siistimpi, että sais jonkun, tavallaan tuossa saisi niinku sun matka enemmän keskiössä, kun toi on niinku sun vanhempien kotimaa. Ja sitten mä ottaisin vaan mun ultimate bengali notebookin ja opettelisin niin paljon kuin pystyy siinä, niin sitten me tavattaisiin tyyppejä ja nähtäisiin Bangladeshin eri alueet. Mä olin jo innoissa. Kattelin kuvia. Se on tosi kaunis maa. Joo, mä kattelin niitä kaikkia kuvia ja mä mietin, että vitsit, kun Bangladeshissa kauhean monet ei edes käy ja suuri osa Suomesta ei edes tiedä, että sellainen maa on olemassa. No, se ei ole niin popular. Se ei ole semmoinen niin kuin populaarisessa kulttuurissa. Niin kuin Sri Lankan jengi tietää. Joo, ja Bangladesh on tosi harvinainen matkakohde. Sinne ei mene hirveästi ihmisiä matkustaa. Joo, ja yleensä mitä uutiset, mitä itsekin on enimmäkseen nähnyt, on aina kun on jotain niin kuin monsuuneja, ja sit, kun se on niin ylikansoitettu, että aina jotain tragedioita. We don't have any space, go away, go away. Miten noin pienellä alueella on 300 miljoonaa ihmistä? Että mitä hittoa, tuo on niin kuin viidesosa Suomesta, en mä tiedä minkä kokoinen, mutta silleen, ei ole kauhean, ei ole semmoista hehkutusta ollut, niin se olisi ollut niin siisti päästä, varsinkin tässä vaiheessa, kun ei tiedä 10 vuoden päästä, 20 vuoden päästä. Sri Lankan kohdalla se muutos tapahtui jossain vaiheessa aika nopeasti, että yhtäkkiä kaikki tiesi sen ja että turismi kasvoi tosi paljon. Sri Lankaa, ei se mua silleen niinku haittaa, tiedätkö, it is what it is, mutta mua harmittaa se, niinku mikä suakin, että me ei päästä tekemään tätä matkaa
osaatko sanoa, milloin me tehdään tämä matka tai milloin tämä matka voisi onnistua? Sitten kun olosuhteet. No mitä sä spekuloit koronan suhteet? What's gonna happen? Milloin tämä loppuu? Loppuuko tämä ikin? En mä tiedä, loppuuko tämä ikin. Kukaan ei tiedä. Mun mielestä pitäisi jotenkin keksiä, miten tämän kanssa elää silleen mahdollisimman niin kuin normaali elämä. Joo, mennään sellaiseen, mikä on maailman tihein asuttu maa. Tiedätkö, niin kuin, se on meidän kohde ja sitten on korona. Mm. Tämä ei varmaan me saadaan varmaan monta kertaa korona siinä matkalla, jos me mentäisiin. Ehkä. Ei, mutta toivottavasti jossain vaiheessa tilanne helpottaa siellä. Niin... Mutta se Bangladesh on tosiaan siitä haastava, kun meidän pitää just mielellään silloin tammi-helmikuun aikaa. Joo. Yeah. Tai että se ei ole järkevää lähteä pahimpaan niin kuin sadekauden aikaa. Ei. Se on joulu, marras-joulu, joulu, tammi-helmi. Niin kuin Suomen talvi niin. On Bangladeshissa semmoinen Suomen kesäolosuhteet. Eli joo, on vähän viileämpää. Mm. Et sama juttu, että en mä ole mennyt semmoinenkin Karibian tai Tyynemeren saarille pahimpaan hurrikaaniaikaan, vaikka ei tiedä, että tuleeko sinne, mutta mä en ota riskiä. Jos lähtee jotain tommosia reissuja tekemään, niin mä yritän minimoida ne riskit sillä, että menee niinku parhaaseen aikaan ainakin. Ja sitten turhaan niinku tehdä asiasta vaikeampaa. Se kävely itsessään on jo vaikea niinku haaste. Ja sitten olosuhteet muutenkin on haaste. Siellä ei välttämättä olla aina niinku parhaassa suotuisessa olotilassa nukkumassa esimerkiksi. Ja sit on vielä kuuma, tietysti. Niin. Lisäksi, niin I don't know, miksi tehdä. Mutta joo, sun reissut on nyt vähän niinku on hold. Sä et ole mitenkään suunnitellut sen suhteen, että milloin sä menet tekemään seuraavia reissuja. En ole. Pitää katsoa olosuhteiden mukaan, mutta mä muutan kuitenkin nyt vanhempien kämpästä joulun jälkeen. Joo. Sen mä oon tehnyt. Sen päätöksen mä oon tehnyt, kun nyt alkaa olla vihdoinkin tulot semmoiset, että mä pärjään omillani. Et munhan piti 3 vuotta sitten... Susta on tullut iso poika. Joo. No mä oon 30. Tässä on se, että 3 vuotta sitten mä palasin Kiinasta ja mulla ei ollut mitään kämppää. Mä olin hetken vanhempi, jolloin mä ajattelin, että mä oon 2 kuukautta. Hankin työpaikaa ja sitten muuta omille. En mä saanut mitään ja tässä ollaan edelleen 3 vuoden jälkeen. Kun mä ajattelin, että mä haluan niinku kitua jollain tuilla. Ja mulla oli noin mun yritykset, mutta nekään ei tuottanut vielä tarpeeksi silloin 2018, kun 2019. Niin mä ajattelin, että no mä oon hetken täällä, että mä kerään niinku rahaa ja pistän rahat, investoin näihin mun projekteihin. Mä pääsen nopeammin siihen pisteeseen, että ne tuottaa tarpeeksi rahaa mulle. Ja nyt se on onneksi se hetki koittanut. Joulun jälkeen mä muutan. Mun kaveritkin kaikki on kysynyt, mihin sä muutan. Mä sanoin, että ei mitään haju, mä otan yhden rinkan, mihin mä laitan kaikki vaatteet ja läppärit ja muut. Yhden matkalaukun, mihin mä laitan kaikki mun kielivihot, mitä mä itse tarviin. Ja sit jotain vaatetta ja muuta. Ja sit mä otan ne mun valotuubit, millä mä otan niinku niitä valotuubikuvia. Mä otan ne ja sit mä katon joulukuussa, että mihin mä meen. Mä meen ehkä tonne Näätämöön kavereiden luokse uudeksi vuodeksi ehkä. Ei ole varma. Sinne tai jonnekin uudeksi vuodeksi. Ja sit silloin kun mä oon kavereiden luo, niin mä mietin, että mihin seuraavaksi. Että jääks mä Suomeen, Norjaan, Pohjois-Norjaan hetkeksi. Vai lähes mä sitten jonnekin muualle, mutta en tiedä. Kaikki on ihan auki. Mä oon vaan päättänyt, että nyt on aika lähteä. Nyt mä oon valmis. Joulun jälkeen on muutto. En tiedä minne. Kukaan ei tiedä. Mutta en mä yksä stressaa sitä. Musta tuntuu, että kun mä oon tehnyt näitä kaikkia hulluja juttuja, se, että on lähtenyt lääkisestä, se on ollut iso päätös. Se, että on lähtenyt kävelemään kokonaisesti maiden läpi, se on ollut tavallaan iso askel kanssa. Että kun mä oon tavallaan niin monta tämmöistä niinku barrier, mikä se on suomeksi, tämmöistä niinku estettä, raja-aitaa kaatanut. Että stressaa koko ajan vähemmän juttuja, mitä ehkä aiemmin olisi ollut silleen, voi ei, mä en tiedä mihin mä muutan. Mutta mä oon silleen, et, se on semmoinen elämän kokemus. Ja... mä oon kokenut niin paljon juttuja Suomen läpi kävelylläkin. Mä vaan olin kaikkien tuntemattomien luona ja stressannut, että ei tiedä missä viettää seuraava yö. Mä mietin, että no, mulla on rahaa, mä pystyn jossain halvassa paikassa asua kuitenkin. Ja eiköhän jotain keksi siinä.
Tämä on mun mielestä tosi... Sillä tuo on ihan hyvä tapa elää. Koska hyvä elämä on semmoinen, missä ei hirveästi stressiä. Joo. Joo, ja se on kyllä vaatinut paljon kasvamista ja haasteita, että pääsee tähän niin kuin mielentilaan. Ja on mulla monta juttua, mitä mä ehkä stressaan ja ei ole vielä päässyt niiden kanssa siihen, että ei ole saanut samanlaista mielenrauhaa joissakin jutuissa mitään tämmöisten kanssa. Kun mulle tämmöinen, että mä muutan, eikä mä tiedä minne mä muutan, niin kuin ei stressaa mua pätkääkään. Moni saattaisi, ne on sille voi ei, että 2 kuukauden päästä on muutto ja mä en tiedä minne. No mua stressaisi ainakin. Mä en tiedä muista. Mä en ole ottamassa mitään huonekaluja minnekin. Mä otan vaan, että mulla on kamat, mitä mä tarvin. Mä pystyn kantamaan ne. Niin. Koska mä en tiedä, missä päin maailmaa mä tuun olemaan. Suomessa ehkä, Pohjois-Norjassa 2-3 kuukautta ehkä kauemmin. Mä en ole päättänyt mitään. Mä oon päättänyt, että mä katon vasta sit tarkemmin. No, mutta sua pystyy seuraamaan kuitenkin somen kautta. Ja... Joo, mä tuun ainakin päivittää sitten Instaa, YouTubea ja kaikkia kanavia. Sitten kun mä muutan kotoa, että mihin mä sitten päädyin. Kun mä ajattelin, että sit tulee hauskaa matskua seurata ehkä. Että ihmiset katsoo, okei, kun tämmönen hullu käveli, joka on lähtenyt lääkissä, sitten tekee jotain vihkoja ja jotain. Kaikki istuu ja hymyilee 4 tuntia siskonsa vaatekomarissa. Tämmönen hämärä kaveri lähtee vaan muuttaa, eikä tiedä minne se muuttaa, niin mä luulen, että sit voisi tulla mielenkiintoista materiaalia. Ja tuo on mun mielestä mielenkiintoinen tarina, ei pelkästään, niinku, tuo on mielenkiintoinen tarina. Joo. Tuossa niinku ihan oman kirjan, tai toi, mitä sä oot elänyt, miten sä oot elänyt tässä maan päällä. Joo. Mun mielestä on tosi mielenkiintoinen tarina, ja sun pitäisi ehkä joku päivä kirjoittaa niinku oma kirja. Joo, ihan vaan itse niinku omalle perheelle tai tuttaville vaan. No, mielellään semmoinen kirja, mitä kukaan tuttava ei olekin. Se olisi paljon tämä perhe. Jep. Tai pitää tehdä 2 versiota. Tuttaville ja muille. Joo, ehdottomasti. Kyllä mä jossain vaiheessa jonkun tommoisen kirjan haluaisin tehdä. Onko sulla jotain vielä tähän loppuun, mitä sä haluat sanoa? Jotain, mitä jäi sanomatta? Ei tule nyt mieleen. Päällimmäisen ajatuksen vaan se, että haluaisi vaan sinne Bangladeshiin, kun jaloissa syyhyä semmoinen niin kuin... Jalat kaipeen sitä. Joo. Mä en tiedä, olisiko me ehkä voitu jotain nopeasti siitä mun pyöräretkestä puhua, kun me taidettiin viimeksi puhua ennen kuin mä lähdin tuolle pyöräretkelle. Haluaisi tehdä vielä. Onko sun juicea vielä tehdä pyöräretki? Voidaan lopettaa myöhemminkin ihan mitä. Voidaan me siitä jotain keskustella. No keskustellaan sitten seuraavassa klipissä. Joo. Kristian ei anna mun lopettaa tätä podcastaa. Mä haluan mennä nukkuun, bro. Meidän pitää vielä vähän puhua pyöräretkestä. Sulla on liikaa. Mä oon puhunut Suomen kävelystä, Sri Lankan kävelystä. Ja nyt tää on meidän 3. jakso yhdessä, niin totta kai mun pitää vähän mainita tuosta pyöräretkestä. Of course. Tai siis silleen, että hei, mä oon täällä mun tavoite, mä oon miettinyt vähän se, että mikä tää konsepti on. Koska mä oon kuitenkin, tää on vasta 45. episode, mitä me tehdään. Mulla ei niin paljon toistoja. Mä pidän tämän lyhyenä. Ja sit mä oon miettinyt mun logoa ja brändäystä, että mikä tää Khan Vision on. Tuossa on joku luurangon kuva, tietysti pääkallon kuva. Mun mielestä se on vaan siisti kuva, sen takia mä pistin siihen. Also, mä oon kattonut One Piece joskus, tai mun veli kattoo sitä enemmän. Ja mun mielestä siellä on tosi, tiedätkö One Piece? Se on joku anime. Se on merirosvo juttu. Ja siinä on mun mielestä tosi kivaa silleen katsoa aina, että jos tulee uusi merirosvo-laiva, millainen se laiva on? Millainen lippu silloin? Se on kaikki tosi personalized. Niin se on mun mielestä ollut tosi kivaa. Ja sillä ne viestii että kuka ne on. Niin. Ja sitten samalla tavalla niin toi, se luuranko, okei, sillä on viikset ja parta ja fedora, mä käytän erilaisia hattuja ja tällaisia, niin mä kuvaan siinä itteeni. Mutta sitten mä aloin niin miettiä, että mitä mä pystyn lisää niin kuin arvoa. Se ei vaan riitä, että okei, tossa on sinä. Mä oon luuranko, right? Joo. Ja sitten mä mietin silleen, että okei, mun juttu on näin, että mä en ole perinteinen. Ja mä en ota aina vain perinteisiä tai laillisia tai lainmukaisia, tiedätkö, niin kuin näkökulmia siinä mielessä, että kaikki tekee näin. Jos me mietitään niin kuin lakia, niin kaikki seuraa lakia. Joo. Kaikki on, tiedätkö, ne ajattelee tietyllä kaavalla. Mutta mä uskallan mennä sille toiselle puolelle, sille piraattipuolelle, miettiä niitä muita tapoja tehdä samaa asiaa tai ottaa eri näkökulmia. Ja yritän niin kuin oppia. Joo. Tässä kun me ollaan puhuttu, niin mä itse henkilökohtaisesti on saanut tosi paljon motia niin kuin mun omiin juttuun. Joo. Mä katson, mitä sä oot tehnyt ja sun,
sun matka. Tiedätkö, joku näkee joku henkilö, jolla on kaksi tyttöystävää. Niitä on harva. Moni meistä ei ole. Suuri osa ihmisistä on silleen, niin kuin ne katsoo sitä silleen, että miksi? Että silleen paheksu, että toi on varmaan paska äijä ja bla bla bla. Mun on silleen, että hei, mun nimi on Muttakin. Mikä sun nimi on? Miten sä sait kaksi muijaa? Kerro mulle. Mutta siis obviously mä en ole etsimässä itteni kahta muijaa tai vaimoa. Mutta siis se kysymys, että jos mä ihannoin jotain asiaa, tai näen, et, ja me tullaan tosi epävarmaksi, kun me nähdään joku henkilö, joka on paremmassa asemassa. Jos Elon Musk tulisi tähän, tai Joe Rogan, tai mun idoleet, totta kai mä olisin vähän se silleen, mun viime podcast, missä on Surush, se on paljon paremmassa kunnossa kuin minä. Ja en mä ole mitenkään erityisen hyvässä kunnossa, mutta mä oon parempi kuin niinku keskiarvo, koska mä käyn salilla. On niin paljon ihmisiä, jotka ei käy, niin mulle ei tuu ikinä sitä niinku normi ihmisen kaati, että se silleen, että ei vitsi toi hyvässä kunnossa, ei vitsi toi näyttää hyvältä. Mutta sitten kun tulee, niin kyllä mä huomasin itsessäni kans sen, että ei vitsi, niinku, nyt vähän jännittää silleen. Mutta siis I'm fine with that. Me pitää analysoida, miksi mä tunnen näin. Ja sitten kysyy, että okei, mä haluan päästä parempaan kuntoon, mä haluan näyttää hyvältä. Kysytään siltä, joka on siinä, hei, mitä sä teet, että sä oot tossa kunnossa? Mitä sä teet, että sä näytät noin hyvin? Miten sä puhut? Tai analysoida sitä toista henkilöä. Ja mun mielestä se on toimintatapoja. Exactly. Ja kun sä kerroit, että miten sä pystyt tuottaa itsellesi niin kuin passive income, ja se on yksi semmoinen asia, mitä mä tavoittelen mun elämässä, ja sama asia mäkin tavoittelen, että että miten mä pääsen tekemään just sitä, mitä mä haluan. Viettää aikaa mun perheen kanssa. Ja sit jos tulee lapsia, mä haluan olla tosi läsnä mun lasten kanssa. Tiedätkö, mä haluan niinku viettää laadukasta aikaa tämän maan päällä, koska se on rajattu määrä, mitä meillä on. Ja tehdä just niitä asioita, kuvaa, treenaa, elää hyvää elämää, meditoida, rukoilla, tiedätkö, niinku olla vaan parempi versio itsessämme. Mutta niin en mä tiedä, me päädyttiin asiasta toiseen, mutta siis niin lähiaikana on miettinyt sitä tosi paljon ja on iso ilo ja kunnia saada niin kuin puhut sun kaltaisia äijiä ja päästä vähän pintaa syvemmälle, niin kuin nähdä, että mitkä on ne ajatusmallit, mitä sulla on. Ja kiitos kun jaat sun tarinoit ja nyt mä haluan kuulla sun pyöräreissusta. What's up? Mistä se tuli? Mehän kuvattiin se viime jakso varmaan, olisiko ollut viikkoa kahta ennen kuin mä lähin, tai aika silleen niihin aikoihin. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä saman reissun toiseen suuntaan. Että mä lähden niin kuin Helsingistä Nuorgamiin ja katsoin, että miltä se on niin kuin pyörän selässä. Ja no okei, oli siinä, no se tärkein oli ehkä se, että pääsee vierailemaan niin kuin niiden tyyppien luona, keitä tapas viime vuonna. Ja. Tapas niin paljon uusia ihmisiä ja tutustu Nuorgamista Helsinkiin niin 1500 kilometrin matkalla suunnilleen johonkin 50 perheeseen kautta ihmiseen. Siinä oli niin kuin, mun joulukorttien listallahan oli 140 nimeä suunnilleen. Wow. Siinä 50 korttia mä lähetin ja 130-140 nimeä piti kirjoittaa niihin yhteensä. Niin oli paljon tyyppejä, ketkä oli sitten kutsunut mut uudelleen käymään. Sanoin, että tuuthan sitten uudelleen käymään ensi vuonna. Ja muutamien kanssa oltiin jo sovittamaan, niin silleen, että joo, että mä tuun. Ja kerran kun sovitaan, niin niin joo, sitten tehdä. Joo, mun piti alun perin jo lähteä joululoman aikaan, mutta sitten mun piti käydä töissä ja saada rahaa Sri Lankan reissuun. Niin mä ajattelin, no mä menen sitten kesällä ja mä teen tämän reissun pyörällä. Ja mä lähdin sitten Helsingistä. No eka mä lähdin Vantaalta vanhempien tuolta kämpästä Helsinkiin. Mä otin äidin pyörän, koska mulla itselläni ei ole mitään omaa pyörää ollut 7 vuoteen sen jälkeen, kun mä muutin Turusta. Yeah. Äidillä oli semmoinen 3-vaihteinen peruskauppapyörä. Ja mulla oli niin vähissä rahat, kun mä olin maksanut noille kääntäjille ja maksanut noita julkaisumaksui kustantamolle niin pari tonnia melkein. Niin mulla ei ollut mitään rahaa ostaa mitään uutta, mitään uusia välineitä, pyörää tai muuta. Niin mä otin vaan niitä välineitä, mitä löytyi. Varastosta löytyi joku vanha laukku ja sit sinne laitoin niin minimimäärän kamaa.
otin sen äidin pyörän ja sitten mä olin vaan silleen, että nyt mä lähden. Ja Helsingissä me käytiin kavereiden kanssa syömässä. Ja. Mä en ollut itse asiassa kertonut, että mä lähden pyöräreissulle, kun mä en ollut varma, että lähdenkö mä. Koronan takia oli aika semmoinen epävarma tilanne. Mm. Niin, mutta meillä on meidän kavereiden kanssa joka kuukausi semmoinen yhteinen juhlaateria. Ihan vaan kerran kuussa vähintään nähdään ja mennään nepalilaiseen. Niin mä olin... mä otin yhdessä vaiheessa kuva, yhteiskuva. Mä tägäsin kaverit Instassa ja kirjoitin, että läksiä esittää jotain. Sitten jossain vaiheessa huomassa me istuttiin siinä pöydässä. Sitten ne oli silleen, kenen läksiä esittää? Mä olin silleen, ai niin joo, mä lähden... Tota, joo, nämä on mun läksiä esittää. Sitten paljastin, että itse asiassa ruoan jälkeen mä lähden aloittaa tuon mun pyöräreissun. No itse asiassa me mentiin sitten mun tämän yhden kaverin kanssa jonnekin keskustaa pelaamaan, kun se käy pelaamassa jossain nettikahvilassa. Kun se sanoi, että mä voin olla sen luona ekan yö. Kun mä olin silleen, että kun me oltiin syöty, mä olin sitten, että hei, mitä sä teette nytte? Mulla ei ole mitään suunnitelmaa. Mä vaan meen minne kohtalo saattaa mut. Ja sitten tämän yhden mun kaverin kammentiin sitten pelaa ja sen jälkeen sen luokse. Ja mä olin sen luona ekan yön. Ja sitten seuraavan päivän mä lähdin Helsingissä niin kuin Porvoon kautta. Sitä samaa reittiä, mitä viimeksi. Ja sitten seuraavana aamuna mun piti hankkia makuupussi, kun mun oma makuupussi oli liian iso. Mä tarvitsin jonkun semmoisen pienemmän, minkä saa helposti pakattua. Niin sitten mä laitoin Instas viestiä, että hei, olisiko kellään lainaa makuupussiin. Mä lähdin... Äijä, kun on pummi. Lähden pyörään. Sit... Pummi isoilla haaveilla. Joo, sitten kun mä ajattelin, että ei jaksa stressaa liikaa sitä, että mä otan kamat, mitä löytyy kotoa, ja sitten muut mä lainaan. Sitten yksi mun kaveri, Kristiina, sanoi, että hei, mulla on makuupussi, mä voin lainaa. Mä menin sen luokse, ja sitten sillä oli vapaapäivä, se sanoi, että hei, mä voin lähteä pyöräille sunkaan ainakin Porvooseen asti. Mm. Sitten mä soitin yhdelle toiselle kaverille, Aki-Pekalle, sekin lähti. Mä olin silleen, että hei, tuu pyöräilee Porvooseen päin. Me lähdetään Kristiinan kanssa sinne suuntaan. Se tuli mukaan, sitten me kolmisteen pyöräiltiin ja AP lähti sinne vähän ennen Porvoota. Ja Kristiina saattoi mut Porvooseen asti, kun se oli suunnitellut muutenkin, että se pyöräilisi kesän aikana. Oli sitten tavoitteena Porvooseen takas mennä. Joo, se oli muutenkin suunnitellut, mutta se oli peruntunut jossain vaiheessa ja... Sitten mä jatkoin siitä Porvoosta, kun me käytiin sitten syömässä, ja sitten mä jatkoin vielä eteenpäin. Mä ekan päivän aikana pääsin 100 km. Olisin ehkä vähän enemmänkin pyöräillyt, mutta sitten alkoi sataa niin hirveästi, niin mä laitoin vaan teltan ja menin nukkuun. Tokan päivän mä pääsin sitten tuttujen luokse yöksi. Ja, 41 päivää mä olin reissussa, ja saat arvata monta yötä mä olin teltassa. Monta yötä? 41 yötä. Sä et ollut päivääkään teltassa. No mä just kerroin, että mä olin se eka yö. Okay. Kaksi yötä. Okay, että toi ja sitten yksi toinen. Ja mä olin sitten aina tuttujen luona yötä. Mä laitoin viestiä, kun mä katsoin, että aha, okei, okay, tolla pätkällä asuu nää ja nää tyypit. Laitoin viestiä, että hei, että mä oon kohta teidän kohdalla, että sopiiko taas tulla yöksi. Mm. Ja sitten mä olin noiden mun tuttujen luona, keihin mä tutustuin viime vuoden kävelyllä. Mm. Ja oli hauska tavata kaikkia noita ihmisiä. Varmasti hyvät keskustelut. Oli hyvät ja hauska nähdä, mitä vuodessa oli tapahtunut, että oliko jotain uutta. Ja varsinkin noin, keillä oli lapsia, miten lapset nyt kasvaa vuodessa, ehtii paljon kasvaa. Ja, mun toinen telttayö, itse asiassa mä en nukkunut teltassa silloin enää. Mä kadotin mun teltta. Mun piti ehtiä Siilijärvelle, kun kaveri pyysi mut katsoa Ali Jahangirin stand-up-keikkaa. Ja mulla oli siitä niin kuin Mikkelin läheltä melkein vähän yli 200 km Siilijärvelle. Mä olin silleen, että ei vitsi, nyt on keskiviikko ja perjantaiksi pitäisi ehtiä sinne. No joo, mä pyöräilin ekan päivän se kun 140 km. Mä ajattelin, että mä haluan päästä vähintään sen puolen väli yli. 140 km, eli seuraavalle päivälle ja 65. Mä etin yhden paikan, missä mä ajattelin, että okei, tästä kohtaa mä etin hyvän telttapaikan. Mä olin avannut ne remmit, niin sit se varmaan tippui johonkin siihen, vaan se teltta. 15 minuutin jälkeen mä löysin hyvän telttapaikan, mutta sit mä katsoin, että missä mun teltta on.
ei saakeli. Siis se ei ollut iso alue, se oli ehkä 30 metriä niin kuin sieltä tieltä. Mutta mä olin niin väsynyt ja siellä oli niin korkeat heinät, että mä en nähnyt, että mihin kohtaa se oli tippunut se mun teltta. Kun väsyneen ei edes välttämättä tajua, vaikka se olisi ihan siinä edes. Mä olin sille ihan sama. Mä pistän vaan siihen makupussin, siihen makualustan päälle ja rupean nukkuu. Sitten mä nukuin silleen ja... No ei mun sen jälkeen enää tarvinnut nukkua teltassa, mutta sitten yksi kaveri lainasi tosiaan omaa telttaansa. Ihan varmuuden vuoksi, jos olisi tullut teltta yö. Ja mä vaihoin 4 päivän jälkeen pyörää. Et mä jätin mun äidin pyörän tonne Löydön kylään Mikkelin lähelle ja lainasin sitten näitä mun tutulta semmoista... Se oli melkein samanlainen pyörä, mutta miesten pyörä. Joo. 3 vaihdetta, helkama. Ja sitten me kyhättiin vanhassa semmoisesta kylppäri semmoisesta tasosta tai semmoisesta pieni saippuatelineestä etukori. Et me laitettiin nippusiteellä se siihen eteen ja siis kunnon tee se itse meininki ja... Kova. Niin kuin todella huonoilla väline. Mä sain lainattu onneksi moottoripyöräreppi. Niin kuin semmoisia sivureppuja. Mä sain sinne laitettua kamat. Siihen asti mulla oli ollut... Selässä. No se on se oli ihan sikaraskasta. Joo, mutta siitä eteenpäin oli vähän helpompaa. Ja yhtäkään rengasrikkoa ei tullut. Kaikki meni hyvin. Joka päivä oli majoitus, paitsi tosiaan noin 2 yötä. Mm. Ja sitten ihan lopuksi mä olin tuttujen luona Utsjoella useamman yön, kun mä olin päässyt... Mä jatkoin niiden luota Nuorgamin yli, vähän Norjan puolelle. Ja mä olin niiden luona sitten joku 4-5 yötä. Kun ne oli muutenkin matkalla sieltä Utsjoelta eteläänpäin. Niin mä sain niitä niinku sitten kyydin. Sen takia mä olin niin monta yötä siinä ihan lopuksi niiden luona. Sitten me jätettiin se pyörä Ivaloo, koska tää pyörän omistaja, sillä oli mökki siinä siellä päin. Niin me sitten mentiin Rovaniemen, mä hyppäsin Rovaniemet pois, otin junan, yöjunan sitten Vantaalle päin ja meni ihan tosi hyvin. Ihan smoothisti koko keissi. Tosi smoothisti, ei yhtäkään. Mites lihaskivut ja tällaiset, oliko ne mitenkään verrattavissa siihen kävelyretkeen? Siis tää oli ehkä keholle silleen rankempi, että kun sä istut, niin sun niin kuin perse ja jalat ja just se häntäluun kohdalta sattui ihan sikana, että se oli tosi rankkaa siinä mielessä, että kävely on mun mielestä helpompaa. Mm. 8 tuntia kävelyä on mun mielestä helpompi kuin 4-5 tuntia pyöräilyä. Okay. Koska kävelyssä se rasitus tulee niinku tasaisemmin kaikille eri puolille kehoon, mutta sitten pyöräilys enimmäkseen niinku jalat. Jalat ja sitten häntäluu. Ja... Joo, ja sitten sinulla on vähän semmoinen... Epämukava asento. No se... Joo, vähän epämukava. Tai se epämukavuus tulee niin kuin siinä ajassa, se kertoo. Joo, kyllä siinä ehkä vähän niska tai joku niin kuin... No siinä oli ihan ok asento, kun se oli semmoinen peruskauppapyörä. Että se ehkä soveltui paremmin, se asento oli kivempi, kuin jossain semmoisessa kilpa- tai maantiepyörässä pitää olla niin etukumarassa, niin voi olla, että se oli itse asiassa parempi, että tuommoisella huonommalla pyörällä. Ja senkin suhteen, että tuossa ne renkaat kesti hyvin. Semmoisissa pro-pyörissä on niin ohuet ne renkaat, että helposti tulee rengasrikkoja. Mä seurasin muutamaa pyöräilijää, jotka meni Suomen päästä päähän tai ympäri, niin niitä tuli aika monta. Ja mulle ei tosiaan tullut yhtään, mutta ei mulla olisi ollut myöskään osaamista korjata pyörää. En mä osaa mitään paikata tai korjata. Hyvä, että ei käynyt sen niin kuin pahemmin tai ei tullut mitään muita haasteita. Itse koko juttuhan on... vaativa homma. Mites venyttely? Venyttelit sä niinku sen matkan aikana vai? Mun piti. Mä ajattelin, että mä venyttelen joka päivä. Olisis mä ekalla viikolla ehkä venytellyt jonnekin päivinä. Ja... En mä tiedä, venyttelis mä edes 5 kertaa yhteensä koko reissu aikana. Pitäis oikeesti. Mutta mä tarvin jonkun semmosen coachin siihen, joka on silleen, että nyt venyttelet. Niin kuin Siilijärvellä mun kaveri pakotti mut venytteli, kun se itsekin venytteli. Mä olin silleen, okei, no niin, venytellään yhdessä. Se on semmoinen tapa, minkä pitää niinku jotenkin saada juurtumaan jollain tavalla, tai keksi keinoja, että miten, niin. Että jos pistää sen iltarutiiniin tai aamurutiiniin tai tällainen. Pitäisi olla mielellään ilta ja aamu. Kyllä mä oon suunnitellut. Et
Mitäs venyttelyt hyvä. Nytten? Venyttelet sä nytten enemmän? Mä oon sitä miettinyt mielessä. Mä oon miettinyt tätä vuosia, se pitäis. Se on se ensimmäinen askel siihen kaikkeen muutokseen, että se käy mielessä. Joo, se on käynyt mielessä, mutta se on jotenkin ollut mulle vaikea kynnys, kun ollut niin monta muuta projektia, niin mä oon sitten ne saanut tehtyä, niin sitten tää on ehkä tämmönen, tää ei ole ehkä niin prioriteetissa korkealla asemalla. Mutta nyt kun mulla on vapautumassa enemmän niin kuin aikaa ja energiaa, kun rahatilanne alkaa olla parempi, niin musta tuntuu, että jossain vaiheessa mä saan tämänkin aloitettua. Mä väitän, että ensi kerralla, tai ensi vuonna, kun mä oon sun vieraana, joskus vuoden päästä. Kuntille, sä oot mun vieraana silloin, kun sä haluut, että jos mulla ei ole mitään, niin anytime, aina tervetuloa. Okay. Vuoden päästä mä toivon, että siinä kohtaa mä oon saanut tämän rutiiniksi. Joo, no niin. Sitten katsotaan silloin. Onko sulla vielä tähän loppuun mitään, mitä sä haluat? Älä sano, että sulla on joku matka vielä taas jossain takataskussa. Niin mä kävin tuollakin ja tekemään näitä. Ei, en mä mun muistaakseni oot muita reissuja tehnyt. No, onko mitään muuta, mitä sä haluat tähän loppuun vielä sanoa? Kyllä varmaan kaikki on sanottu. Yes. Ja jos joku haluaa ostaa sun kirjan, mikä on paras tapa tai helpoin tapa tai kätevin tapa saada sun kirjaa? No, nettisivut www.bod.fi. Siellä on kaikki noin mun tuotteet. Ja kaikki Kristianin Instagramit ja YouTube-kanavat ja tällaiset pistetään sitten kuitenkin tonne linkkiin alas. Musta tuntuu, että kamerasta loppuu juissit, mutta ei se mitään. Me jatketaan täällä kuitenkin tämän tekemistä, koska tämä on sen arvosta. Mm. Jos ei muuta, niin mun puolesta kiitos Kristian, että tulit. Ihan mahtavaa päästä kuulla, että sun menee hyvin. Mä oon superkikseissä ja odotan ensi kerralla, että mitä sä oot saavuttanut. Joo, kiitos. Kiitos Kristian, kun tulit vieraaksi tähän podcastiin. Ja mä oon aina tosi innoissani, kun mä kuulen, että sulla on jotain, mitä sä haluat jakaa maailman kanssa. Koska aina kun sä teet jotain hullua, jotain tosi vaativaa, niin se motivoi mua yrittämään entistä kovemmin. Keep doing your thing. Ja jos oot uusi tähän podcastiin, älä unohda tilaa tätä kanavaa ja nähdään ensi kerralla. Peace!